Jos mä saisin sit sitä energiaa sieltä, mutta vähän pelkään, että mä en silti saa sitä energiaa sarasvuoltakaan, mutta ehkä mä saisin, ehkä mä saisin, katsotaan saisinko mä. Viime kerralla kävi niin, että mä vaan jaksanut, mä olin vaan silleen, että ei vittu, mä en kestä enää. mä lopetan striimin siihen menin vaan makaa sängyllä, tuijotin kattoa kolme tuntia ja mietin, mitä mä teen mun elämälläni. Mutta nyt me ollaan takas tässä. Mä en muista yhtään mitään, mitä Jari sanoi tässä, tässä ekassa osuudessa. Eikä muista minä jotain? Siellä oli niitä jotain pyramideja tai muita ja ää, jotain vitaliteetista ja ää, joku Mareskan runo oli siellä ja jotain jotain. Netkä ei ollut paikalta, ei katson sitä mun videota aiheesta, niin me nyt käydään tätä samaa läpi. Ja tämä on siis, Fight Club on siis jonkunnäköinen tämmöinen, siis Sarsvall on tämmöinen stronghold valmennus tai verkkovalmennus kaikkea tämmöistä, missä se pitää kaikenlaisia seminaareja, webinaareja ja muita asioita. Ja niillä on sitten tämmöinen Fight Club, mitä mä nyt osaan kyllä ihan täysin selittää, koska mä en nyt vieläkään ymmärrä tässä sitten, että mikä, mikä kun ei ne ainakaan nyt tappele. Ihan vitu perseestä, kun ne ei tappele. Jos on sarasva fight Club, kaikki vaan tappelee, vittu se olisi <tuhun> Näällä joku tämmöinen, herätään kuudelta ja sitten katsotaan webinaareja ja jotain tällaista. 8 plus 8 on 16, muuta en osaa suihkua ja nukkumaan, muuta neuvoa ei tule. Se on hyvä neuvo. Viime kertaa ei vitalisoinut no mua tarpeeksi hoida homma loppuun. No niin, mä hoidan homma loppuun. Eli nyt, nyt vitalisoidaan tää kaikki. Sarasvua ammu meitä. Eli laita, laita Pahempaa siis, että. Maastohiroossa, mutta se on vielä paljon enemmän. Se Jampan vasteperusteinen valmennus ja se, että mihin tämä Fight Club silloin perusti. Kato, kun Fight Club oli ehtinyt käynnistyä ennen Jarmoriskin ilmaantumista mun elämään, mutta mä kutsun Jampan sieltä Rovaniemeltä tänne pääkaupunkiseudulle. Fight Clubin päävalmentajaksi sen takia, että mä tajusin, että se silloinen Fight Club sillä rajuudellaan ajaa ihmiset seinään. Ja mä sanoin Jampalle, että hei, mulla on pelko, että me vammautetaan näitä ihmisiä tai nämä ajautuu semmoiseen hermostolliseen ja hormonaaliseen umpikujaan. Että please auttaa. Ja niin hän tuli, hän pystyi lennosta korjaamaan sitä epäyhtälöä, jonka mä olin synnyttänyt. Ei tullut vammoja. Oho. Ei tullut tätä kroonistunutta alipalautumisen tilaa. Hän on velho. Ja tässä on tietenkin sellainen ongelma, että koska hän puhuu lakonisesti, hän ei ole markkinoija, hän ei ole mouhoja. Sen takia että hän ei ole täällä mun rinnalla tässä, koska se työjako on se, että mä mouhoin ja markkinoin, hän tekee ihmeitä. No kyllä mäkin niitä ihmeitä teen, koska mulla on hyvä tiimi ja osaan mäkin jotain. Mutta silti ystävät. Sulla ei ole ollut eikä koskaan tule olemaan parempaa valmentaja kuin Jarmo Riski. No jos sä niin sanot, niin se varmaan sitten on. No, Mua itse asiassa kyllä kiinnostaisi äärimmäisen paljon tämä, että tota, mitä välttää tuo alipalautumisen kierre. Mä nyt toivon, että Sa Sartsa kertois tästä jotain, mutta se on varmaan just sillä silleen, että hei, tiedätte sit lisää, jos vähän niin kuin tsi-tsing, vähän liattokartteja sieltä liehumaan. Et, tota, <svii> Mutta se siis ainakin mulla ollut ongelma. Mulla on jatkuvasti ongelma niin se, että mä en, ole, mä en ole, palautunut tarpeeksi ja lähden taas menemään ja luistamaan. Ja mä en, ainakin jotain tolkkua mä saan nyt sit sykemittalla, kun mä voin tsekkaa, onko mä normaali korkeampi treeni aikana. Mutta niinku kuin... kerro jo, kerro. Eikä riski, hei. <laughs> hyvä, hyvä, hyvä vitsi. Se nään näköjään debattia lukiomatematiikasta ja, ja yliopistomatematiikasta. Hyvä, Saadaan pyörittämään Thunderdromea, parasta kouluttaa uusia yrittäjiä. Itse se olisi, hienoa myös. Kyllä itse huumori pitää aina olla. Okei, me tiedän, että siellä on joukossa siis ammattiurheilijoita. Mutta sä tiedät, että on totta. Sori. No ja ehkä tämmöstä ei saisi sanoa, mutta se on silti totta. Jampalon malli, joka on hyvin yksinkertainen, liittyy kapasiteetteihin. Mä kerron lyhyesti tämän tarinan. Tarina. Okay, kerron tarina, Menee siis niin, että aikoinaan mä innostuin, siis mä, mä yritän imeä aina sitä Jampa viisautta, mä innostuin ihan valtavasti ja mä sanoin Jampalle, että meillä on tämmöisiä, niin kuin me vaihdetaan muistiinpanoja ja tämmöisiä niin sessioita, missä me kelataan näitä juttuja. Sitten mä sauhusin, että Jampa, että niin kuin elämässä ja urheilussa ja... ja, ja varsinkin tämmöisessä tulosurheiluksi muuttuneessa työelämässä, siis silloin kun puhutaan siis korkea vaatimustason huippuammattilaisuudesta, niin siellä on niin kolme kapasiteettia. On kolme kapasiteettia. Onko se taas keho, mieli ja hetken, mikäs mä muistan, ne mikä se kolmas oli, mistä se oli Keho, mieli, jotain. Tulosurheilutyöelämä kuulostaa hyvin terveeltä menolta. Se on äärimmäisen terve, varmasti tulee paljon vastetta ja tuloksia. Mm. Että saadaan kaikki mehut. Se on niin että sen työntekijä ihmisratin, ja silleen... Kaikki, mikä lähtee irti ja sitten... Pitää ensin rakentaa kapasiteettia, eli pitää synnyttää sitä tasetta, sitä varantoa. Mm. Pitää rakentaa kapasiteettia. Sitten pitää hyödyntää eli ulos mitata kapasiteettia kilpailuissa, totuudenhetkissä, tiukassa tilanteessa. Niin kuin esimerkiksi silloin, kun Fight Club alkaa, tähän vasta Fight Clubin esittelyä, mutta sitten kun se alkaa loppia sen jälkeisenä torstaina 7.1., niin mä vedän aamulla sen Fight Clubin, mutta sitten mä menen koko päivän kestävään lähetykseen. Me tehdään vesivekille tämmöinen kikof, aivan mahtava juttu. Niin se, että mä pystyn aamulla vetämään 6.7. sen Fight Clubin ja sitten ysiltä aloitetaan pitkä, pitkä päivä suora lähetys kello 17. Niin ymmärräksä, se vaatii sitä kapasiteettia, mutta se vaatii myös sen kapasiteetin ulosmittaamista. Mm. Mielestäni siinä on kyllä se, että jos sä teet kova urheilusuorituksen, niin ei se oikeastaan vaikuta mitenkään sun jaksamiseen työpäivän aikana. Et tota, hmm kyllä sä, nimenomaan jaksat jos silloin, jos teet vain mielellistä. Et toki jos mä et vetää jotain tätä tota raksahommaa jonkun vitumaisen maratonilenkin jälkeen, niin joo, voit olla vähän hapoilla kyllä silloin. Mitä on missä, mikä on Fight Cup-verkkolähetys? Fight Cup-verkkolähetys on äh, kasa seminaareja, jossa kerrotaan, miten ihmiset voi olla parempia versioita itsestä, ja mä en osaa miten muutenkaan selittää sitä. En mä ainakaan sen näkyy kahdeksan minuuttia, mitä viimeksi katsoin tätä tai jotain, niin ei se mulle antanut erityistä vastausta. Eikö sääntö olla, että ei Fight puhuta? Niin luulis. Ja sen takia tulee kolmas suhde kapasiteetti, näitä on siis kolme. Eli rakennetaan kapasiteettia, ulos mitata, eli hyödynnetään kapasiteettia, sitä on pakko joskus ulos mitata. Esimerkiksi nyt, en mä ole varsinaisesti palauttavassa tilassa just nyt, en enää nosta käsiä pystyyn, näyttää pahalta. <tuh> <tuh> no. yeah. Sitten on viimeinen, suojelle kapasiteetti. Ja mä näin, kun Jamppa rupesi tekemään muistiinpanoja, arvaa miltä tuntuu. Jarmo ja Riski tekee muistiinpanoja Jari Sarasvuon valmennusviisauksista. Mm -mm. Eli sulla on siis kapasiteetti mitä sä kasvat, kasvatat, eli sä et sä treenaat, esimerkiksi juoksuu, ja sitten sä käytät sitä, kun sä menet juoksemaan, ja sitten sä suojelet sitä, että se kapasiteetti pysyy. Right. Tämä, tämä, voi, tämä, voi, sanoa myös niinkin, että treenaa ja käytä sitä johonkin. Ja sitten katso, että se taso ei laske. Voi olla, mä ehkä ymmärsin jotain väärin, mutta musta tuntuu, että tämä on ehkä jokaisen urheilija tavoite jollakin tasolla. Mut, niin, ehkä, ehkä tässä on jotain, jotain siellä sisällä vielä tai jotain, mitä mä en vaan tajunnut tosta. Täytyy muistaa, että mun älykkyys on samaa rajusti, 60 ja sarasvuolta on 557. No hän on kyllä tehnyt niitä mm -hmm. paljon tässä vuosien verran. Sitten meillä tuli kimppakeikka ja Jamppa oli vuorossa ensin ja sitten mä kuuntelin, kun Jamppa alkoi vetää sitä mun settiä, kolme kapasiteettia. Mutta se aloitti kapasiteetin suojelusta. Sitten mä tajusin, että ei ole totta, että Jarmo Riski muistaa tämän järjestyksen. Anteeksi. Anteeksi. Jarmo Riski muistaa tämän järjestyksen väärin. Eikä muistanut. Hulvatonta. Mä olin väärässä. Mä olin väärässä. Ensin suojellaan kapasiteettia. Vain terve urheilija kehittyy. On totta, että huipputasolla oleva urheilija... Anteeksi. Huipputasolla oleva urheilija... Paskat. Saattaa vielä... Jarkko haluaa, Jarkko, miksi mä sanon Jarkko? Jota, Jari haluaa tosi paljon nyt heilailla kyllä. Kapasiteettipitoista heittää, että mistä on. Täällä pärjätä, jopa päästä pallille, mutta vain terveurheilija kehittyy. Ensin suojellaan kapasiteettia. Siellä on nämä yöunet ja ravitsemukset ja elämän monimuotoisuudet ja että on muutakin kuin sitä kovaa työtä, tulosurheilua, siellä on viisas varjoiva harjoittelu, siellä on palautumista. Ensin suojellaan kapasiteettia, ettei sairastuta. Sitten rakennetaan kapasiteettia, eli viisaalla ylikuormalla ja superkompensaatiolla ja viisaasti sitä homeostaasi häiritsemällä luodaan sitä kapasiteettia. Ja lopulta se oikea järjestys on suojella kapasiteettia, rakenne kapasiteettia. Ja sitten tulee se hetki, että esimerkiksi silloin loppujen sen jälkeen torstaina 7.1. mä saan näyttää, että mitä tähän kroppaan ja päähän ja suhteisiin on pakattu. No niin. No. Mm -mm. Saa se fiksumman vastauksen ehkä sitten Jarmo Riskeltä, Eli tota... Ensi pitää olla terve sitten lähdetään liikkuu. Mutta mä just miettiä ja sitten se, että niinku, ähm, pitää miettiä ne alkukohtaiset stressitasot. Mutta tämä tarkoittaisi kyllä ehkä mun tapauksessa sitä, että mun alipalautumisen äh, tota, muutos vaatisi sitä, että mä lopettaisin nämä kaikki mun striimit, mitä mä teen kaiken ylimääräisen, mitä mä teen sosiaalisessa mediassa. <laughs> tota... Että olisi nyt näköjään se vastaus mun osalta. Tämä mihän kunniaksi sanoa, että kun kainalat kuivoton on jo koke kapasiteettia tai ostettu kalliin parolla, niin voi Voida perustarpeet liiku profit. Ja siinä on kyllä, siis se on, no se, se ei ole vaan jarmariski, riski, vaan se on kyllä ihan laajemminkin ollut uutena. Tai mitä se ollut uusi, mutta se, että se on tullut niin yleisesti tietoisuuteen kaikilla treenaajilla ja valmentajilla, että et ensin lähdetään liikkeelle siitä palautumisesta, koska aikaisemmin se ei ole oikein ollut niin, että sitten siellä on vaan puskettu ja puskettu ja puskettu ja sitten jos joku on kuollut, niin se on vaan kuollut ja sitten on jatkettu eteenpäin tyyliin, että ei ole välitetty siitä. Että sitten on alettu paljon enemmän kehit keskittyä siihen palautumiseen, koska jos sä oot tavoitteellinen urheilija ja sulla on vaikka esimerkiksi jatkuvasti kortisolitasot ihan vitun korkealla, niin ensinnäkin sun niin kun, lihakset ei oikein kasva kauhean hyvin tai kasvaa tosi huonosti. Sitten kun sulla on korkeat stressitasot jatkuvasti, niin sit se jossain vaiheessa myös tuottaa sen niin sanotun burnoutin, että on keho ei vain enää kestä niitä stressit. Tai se niin kun, pitkään kumuloitunut stressitasot siellä kehossa jatkuvasti, niin on sitten silleen, että keho on silleen, että oh, nämä no vaan nyt en sitten enää liiku ollenkaan tällaista, niin sit voi tulla siis sillä, että urheilija joutuu tuottaa jonkun puolen vuodenkin tai jopa joissakin tapauksissa yli vuodenkin tauon treenaamisesta tai niinku semmoista just kova, kovemmasta treenaamisesta. Aikaisemmin lääkätehdas palautti huiputta ja vada antoi sanktiot. Mä pistä, mikä on vada, kerro mikä on vada. Mm -hmm. Mutta joo siis kyllä sä voit lääkkeelläkin palautua tai niin sanotusti peittää kaiken sen tota, vahingon, mikä sun kehossa on. Näitähän on näitä keissejä, että käytetään sitten jotain kipulääkkeitä, että pystytään jatkamaan treenaamista ja sitten nämä tyypit yleensä sydänkohtauksen tai muun. Antidoping. Ah, okei. Okay. Se, se, taho. <coughs> Mutta joo, on siis ollut mulla semmoinen jatkuva mysteeri, että mitä mitä mun kannattaa tehdä, että kannattaako mun, koska mä kuitenkin haluan tehdä näitä striimejä ja muuta tällaista ylimääräistäkin töiden lisäksi, vai että kannattaako mun sitten, niin no sitä mä oon jonkun verran, mutta just tämä, että niin mä en ole varma, että missä hetkessä mä voin treenata, koska sitä hetkeä ei periaatteessa ole koskaan. Mutta kun se lievittää sitä stressiä, mutta sitten mä oon myös huomannut, että joissakin tapauksissa yli ylipitkittää sitä stressiä, Et... ehkä mulla on joku päivä selviää. Ehkä mun pitää vaan palkata joku personal trainer, katsoa mun elämänrytmiä, rutiineja ja kaikkea muuta olla silloin, että no niin, teen näin tai näin. Ehkä mä palkkaan Jarmo Riskin sitten. Me yritetään näyttää tätä kuvana. Mm -hmm. Eli toi punainen tarkoittaa sitä, että sulla on sitä kuntoisuutta liian vähän. On se sitten mielenterveyttä, ihmissuhdetasetta tai kehollista terveyttä. Sitä liian vähän ihmissuhdetasetta. No niin jolloin kun saat ahtaalla, saat aivan sen kapasiteetin rajoissa. Mm. Toi tietenkin valkoinen viiva tarkoittaa näitä päivittäisiä vaatimuksia. Tämä on hienoja kuva, ei missä X Y akselissa yhtään mitään. Tässä on nyt jo kaksi jotain tällaista. Mä en tiedä, toki tiedä, se voi olla varmaan sellainen konsulttikirous, jossa, jossa mä tiedän näkin yritykseenkin, että tässä on kaksi, täällä on näitä pykäliä, ja tuossa on viiva. Wow. Kyllä mä ymmärrän, että sillä pystytään tarkasti, että mitä voidaan sanoa, että, niin kuin, että missä mennään, mutta mm. ehkä niin hxy tulee jotain tai tässä tilanteessa vaan toi hetkinen kumpi HXY, en mä näin muista, kuitenkin tämä pystysuunta-juttu. Jokainen tajuaa, että jos sulla on noin paljon vapaata kapasiteettia niin tuossa vihreässä tolpassa, mä yritän liikkua niin, että sä näet, miten se on hienosti kirjoitettu, pienetty. Kun tuossa on vapaa, se on vähän niin kuin vapaa testosteroni tai vapaa kognitiivinen reservi. Et jos sulla on paljon kognitiivista reserviä, niin sun kognitiivinen kantokyky ei ole niin järkyttävän kuormittunut tässä nykymeiningissä. Se kestät tätä apatiaa, eikö niin? Sä, sä kestät tätä etätyöapatiaa, kun sulla on se reservi kunnossa. Y y y ymmärrätkö, ei, ei, ei tämä niin kamala vaikeaa ole? Mä sillä ymmärrä, koska mä en ole varma, että mistä reservistä me puhutaan. Tässä niin niputetaan niin paljon kaikkia asioita yhteen, lähtien jostain ihmissuhdetaseista. Koska siis se, mitä tämä viesti käytännössä olisi, niin olisi se, että sun pitää jatkuvasti puskea, no, on kyllä vallankumouksen viesti, mutta se, että sun pitää jatkuvasti puskea itseäsi eteenpäin, että jos sä ikään kuin jäät, niin kun, että jos, jos tämä on niin kuin se, mikä on sun normi, tota, itsensä puskeminen, ja sitten se jää tähän, että tässä on niinku se, että mihin asti sä niinku käytät sitä sun kapasiteettia. Niistä näin paljon jää niinku hyötykäyttämättä. Se on yksi, mutta toinen on myös sitten, että jos näin paljon aina jää hyötykäyttämättä, niin sitten se kokonaiskäytettävissä oleva kapasiteetti ei nouse. Eli sä päädyt periaatteessa sitten tähän tilanteeseen. Mutta mut tässä nipotetaan siis niinku kehollinen, tota, kehollinen puoli, eli siis se, että onko lihakset ja kaikki muut tällaista kohdillaan. Sitten niinku hormonaalinen puoli. Sitten myös mielenterveydellinen puoli ja kaikki nämä asiat, niin mä en ole ihan vaan varma, että mihin tieteeseen se siinä, ehkä se perustuu, ei vaan tiedetä mihin se perustuu, että mihin tietää se perustuu, että jos näitä kaikkia asioita puskee, niin ne itse, ikään kuin niissä kapasiteetti nousee vai onko se, että se sun, jos sun kortisooli ja adrenaliinitasot on jatkuvasti silleen niin että sä käytät niin sun kehoa hirveän paljon stressaavissa tilanteissa jatkuvasti joka päivä, niin sit se kapasiteetti kestää stressiä, lisääntyy. Siinä mä tiedän, että siinä jotain, jotain vastetta kyllä, että et, et just, et jos, no tietenkin kaikista semmoinen mustavalkoisia esimerkki, että jos sä makaat sängyssä niin kun, kaiket päivät, jos et koe mitään stressiä, niin se, on tervettä sun. se ei ole millään tavalla tervettä sun keholla. Mutta kuunnellaanko sadasuolla vastauksia? Ja tämä on se, mihin... Siis Mä olen nyt nähnyt, kun vaimoni Virpi ja Jarmo Riski, Virpi Sarasvo ja Jarmo Riski ovat suunnitelleet näitä Fight Clubin treenejä. Hei ystävät, ne on neroutta. Okei. Okay. Ne on neroutta. Uh. No siinä on semmoisia juttuja, joiden arvoa sä et tule tajuamaan. Anteeksi, mä sanon tämän, koska kun siellä tulee nämä Fröbelin palikat, pää, olkapää, peppu, polvet, varpaat, polvet, varpaat, mutta kun se tehdäänkin eri käsillä eri tahtiin, eli alhaalta ylös toisella kädellä, ylhäältä alas toisella, siis se hermoston, liikkuvuuden, ryhdin, aineenvaihdunnan kombinaatio, hei, tajuuksena, on erikseen ne ihmiset, jotka pystyy siis kaikista olosuudetekijöistä huolimatta hiihtää miljoona euroa. Ja keräämään enemmän maamankaa pisteitä kuin kukaan suomalainen ennen ja jälkeen. Jälkeen tarkoittaa vielä hiihteen sukupolvea tai kahta. Sori nyt vaan. Ja näin tää menee. No niin. Kun... Se vaan on <laughs> näin. Tännekö kaivattiin sijaista pullasorsalla? Öö, no, en mä tiedä, kaivattiinko. Meillä näköjään ei ollut mikään meihemi täällä päällä, mutta tervetuloa ja kiitos seurasta ja päivystyksestä. Köhö. Sar- on yleensä aika monimutkaisia tapoja sanoa lause, tämä nyt vaan on näin, luota minuun tyylisesti. Paitsi tässä oli sillä, että hei, meillä on auktoriteetti ja ne sai tuloksia. Joka on ihan validi argumentti. Ihan validi perustelu se. Mutta se ei kerro meillä mitään se sisällöstä. Mutta periaatteessa me muutenkin katsotaan myyntivideoita webinaarikursseilla ja muilla, että, että, maksettaisiin. Niin. Sen takia tämä ensi esitys täällä näytetäänkin YouTuben puolella. Sen takia mäkin hoidan markkinointia periaatteessa alas vaan puolesta, en tiedä hoidanko, mutta kai tämä nyt jollakin tavalla menee silti sen hyödyn laariin. Kuvataan Fight -klavia. Meillä on siis mestarivalmentaja Riski ja sitten on tämä viisausvalmentaja Jari Sarasvuo, On vitaliteettivalmentaja, hän huolehtii siitä, että on sitä elonvoimaa. Ja hän on tehnyt näitä harjoituksia. Kela, että sun titteli on viisausvalmentaja. No mikä siinä? Ää, mä, mä ihan... No vitaliteettivalmentaja nyt vielä jotenkin mennään. Mä tajuun, mitä sillä tarkoitetaan sillä, että, että kyllä niin kehon hyvinvointi, voima, vaikka vaikka jotain tämän suuntaista, mutta, mutta viisaus on että kyllä semmoinen. No niin. Ää, ei, ei, sentään viisaus sen, se voisi olla vähän enemmän pöhinä tarvi mun mielestä. Koska mä en Mä sanon tämän sillä auktoriteetilla, että mä oon kuunnellut joka ikisen Jari vaan monologi yläareenasta. Mä en ole ihan varma, että kuinka paljon viisautta ne tarjoaa. Koska niiden ainoa anti mulle, oli se puoli, että koska Sarasvuo kyllä on, se on kuitenkin silloin silleen tieteellinen mieli, että se silleen ymmärtää, että mikä on hyvää tiedä, että mikä on huono. Joissakin tapauksissa se ei silloin, kun se on se, joka ei osaa erotella, mikä on se ideologista puolta ja mikä ei mutta sitten siellä on niinku oikeita asioita, niinku palautumiseen, urheiluun ja vaikka tällaiseen liittyvää. Ja sitten myös jotain niinku historiallisia asioita, muita tällaista, mutta ei mitään merkittävää. Siis sillä on monia, monia, podcasteja, jotka sivistää teitä huomattavasti enemmän kuin vaikka Kalla Haatasen ja tällaista. Mutta mitä erityisiä elämänviisauksia mä en kyllä erityisesti muista sieltä poimineeni tai muita, siis ylipäätänsä jotain viisauksia. Jos mä niinku viisauksella haen tässä jotain sellaista, että et, et ihmiset voisivat jotenkin ajatella syvemmin heidän ihmissuhteitaan, ajatella syvemmin heidän ö, näkemystään, omasta elämästään tai miettiä erilaisia merkityssisältöjä, erilaisista toiminnoista, tämän tyylistä viisautta. Niin en tiedä. En, en ainakaan itse koe näin, mutta ehkä joku sai miehekäs paita, näytät oikein vitaaliselta. En mä usko, että mä näytän erityisen vitaaliselta. Paita valinta perustuu siihen, että mulla oli hyvin kuuma. Joskus suihku jälkeen tulee tosi kuuma. Ja sitten haluan jonkun mahdollisimman avoimen paidan, joka hengittää. Mutta jatketaan, jos Sarasva haluaisi vielä kertoa toivottavasti tuosta viisaudestaan. Oot kuuma, en usko. Mene muualle selittämään, että ihmiset on kuuma. Tämä ei ole sellainen chatti muutenkaan. Tämä ei, tämä, ei ole semmoinen, semmoinen, tota, semmoinen mitä se sanoisi, seksuaalisävyttäinen chatti. Yhdessä Virpi Sarasvon kanssa ja vakuutan teille, että se neljän viikon rotaatio, mitä me ollaan sinne suunniteltu, niin se muuttaa sun yhtälön. Ja ne aamutreenit ei ole muuten järkyttävän kovia. Ne on viisaita, koska sit jos sä haluat kehittyä, jos sä haluat tota, jos sä haluat, että susta tulee ihan niinku mielettömän hyvä siinä, mitä sä teet. Okei, on... Ei, tai naamata siis sano vähän. Vähän Vähä pelottaa jo. Ihmiset, jotka haluaa mennä triatloniin tai hiihtää ylläs levin tai <tuh> tehdä jotain niinku sankaritekoja, niin tämä aamutreeni, se valmistaa, se virittää, se avaa sua siihen päivän pääharjoitukseen. Tämä on todella mietitty. Tätä on siis, no Jamppa on 30 vuotta, minä on 30 vuotta, viimeiset 11 vuotta, me ollaan keskusteltu tästä niin, että molempien vihot on täynnä muistiinpanoja, repliikkejä ja malleja toinen toisiltaan. Tämä totisesti toimii. Eli mikä se on se aamu kuvio? Mä vastaan siitä, että ihminen vähän niin kuin saisi mennä kohti viisautta ja Jamppa vastaa siitä vitaliteetista ja sitten meillä on taustavoimia. Tuossa on kuva kellosta, alkaa kuudelta, mutta nyt huomaa, meillä tulee uusinta lähetyksiä mä tätä kelloa nyt kyllä? Oletko viisausvalmentaja? Ää, kai mä sit on viisausvalmentaja. Se voi olla mun uusi titteli. titteli sit täällä. Mä oon näsä viisausvalmentaja. No se on kyllä kova titteli. Me nöyrymme. Taas polvilleen. Take the knee. Take. kyllä tosi paljon polvillaan tässä lähetyksessä. Take the knee. Ei mitään take the F knee vaan take the knee. Otamme polvistumme edessänne, Näke. ymmärrämme, vain uskonsoturit voivat aloittaa meidän kanssamme livenä kuudelta. Ymmärrämme tämän, hyväksymme tämän, elämme tämän kanssa. Sitten tulee uusinta lähetyksiä. Että jos sä haluat aloittaa sen treenin seiskalta, kasilta, ysiltä, saat ehkä vuorotyössä. Tai mistä tahansa syystä. Voi olla, että se kuusi ei ole mahdollista sen takia, että sä et pysty nukkumaan. Et sä, siis se, sä et ole valmis siihen kuudelta. Mutta enemmistö teistä usko, että jos sä huolehdit siitä ihan varhaisesta aamusta, sä paat sen hermostollisen ja hormonaalisen säätelyjärjestelmän sitten viisausjutskan kuntoon, Luota minuun, luota jamppaan, luota maailmaan, luota tieteeseen. Tämä ei ole nyt mitään salaliittoteoriaa, siis tämä toimii. Eli Uh, okei. Okay. kunnon Ne on kyllä mielenkiintoinen tapa ilmaista tyypit, jotka herää kuudelta aamulla treenei. Saadaan sua paista muistuttaa Marimekon joka poika paitaa tai tällaiset pidetään yli nappi kiinni, eli NS Invisible tai Ihan tyylikäs paita se on, mutta oma, oma silmä ei miellytä tämmöiset raitahommelit. Raita Petter saa varmaan sanoo sitä paitaa seksuaaliseksi viestiksi. Tosin et on nainen, niin se ok. Niina. Joo. Sä... Aikamainen seksuaalinen viesti. Uh, mut joo, siis ei mitään uutta. Auringolla siinä mielessä, kun sä teet kovan fyysisen treenin, niin sun stressitasot nousee. Ja sit sä oot heräillä, enemmän heräillä. Jos sä esimerkiksi teet aamulla, niin se on stressitasot nousee ja sitten se herättää sua ja sitten siitä tulee sellainen smoothi laskeutuminen. Joten sen takia sulla on enemmän energiaa. Se varmasti liittyy muitakin asioita, mutta tämä on ehkä niitä yks, niistä, selitysmalleista. Ja toki siellä on sitten endorfiini, jotka on silleen, sun aivoissa ja herättää lisää sua sä voit saada samaan aikaiseksi sillä, että sä vedät kokaini ihan vitusti aamulla. <coughs> vaan sillä... <coughs> ja sitten lähdet pärisää, okei, tämä ei ole mikään suositus. Jotenkin jännä, että Saras on tehnyt tätä vuosikausia ja onnistuu olemaan noin epäuskottu. No sanoisin, että, se, että sen pitää kuitenkin vaan vakuuttaa tietty yleisö. Se on tietyllä tavalla vähän ongelma siinä mielessä, että Siis vaikka sä oot kuinka hyvä markkinoija, niin se, mitä, se, tuote, mitä sä myyt, niin siinä on aina joku tietty raja. Ihan sama kuinka paljon sä laitat silleen pämpiä siihen taustalle, niin se on silti se tuote, mitä sit jotkut voi katsoa. Että silleen, mutta hei, toi tuote ää, ei ole kiinnostava tai siinä ei mitään uutta. Et se on siinä mielessä aina markkinoilla, jo, markkinoijille aina jollakin tavalla vähän mahdoton tehtävä, mutta se riittääkin, että ne saa suostuteltu tarpeeksi monen siihen. Uskosotorit herää kuudeltiin imuroimaan kolaa nokkaa, kyllä. Kieltämättä itsellekin nyt kelpaisi, eipä kelpaa. Ei, kelpa. ei koko. Huumeet on huono juttu, lapset. Älkää käyttäkö niitä. Varsinkin, varsinkaan niitä laittomia, ne on syystä laittomia. Katos nyt, toi, toi punertava tai mikähän toi väri nyt sitten onkaan. Joku, joku, ei nyt ihan pinkki ole. Tykkäätkö muuten mun värestä. Itse asiassa joku korkeampi voima ohjas mua valitsee tämmöisen sävyn. Tähän on aika kiva. Nyt alkaa kaikkea kuin kevät. Toi ensimmäinen 23, jos mennään Vai. kellon mukaan, on se valmistava, virittävä, mm -hmm. avaava ja totta kai se ihmisiä vahvistaa. Ja kyllä ton treenin pystyy tekemään myös niin, että se on kuormittava ja kehittävä. Siis ne teistä, jotka olette kovassa kunnossa, niin tää Osa liikkuu oikeaan suuntaan, noin. Tämä vitaliteetti kyllä tästä saa tästä 23 minuutista irti myös kehittävän, vaikka olisit tähän paremmassa kunnossa, tai sä haluisit pikkasen enemmän vauhtia päivään. Kovassa treenissä on semmoinen ongelma, että se ei kanna kauas, mutta se antaa kivan fiiliksen. Sen takia jengi treenaa yli kovaa. Mä lopetan tämän melko ajoissa, mutta en nyt lopeta, mun täytyy ensin pyytää teitä mukaan. Mä ensin Tervetuloa kokemaan korkeita energiatasoja. Punainen kommunismi. se on kyllä totta tuolla vasta. Kommunismi näyttää solvankin. Jos korkeimmat voimat alkaa ohjaamaan, se nyt olla todella huolissaan. Ja mä en ole kyllä ihan varma. Varmaan ainakaan voi puhuu korkeimmista voimista, onko se tosissaan vai ei. Me ei koskaan tiedetä. Kuvaan tän ja sitten voidaan loppuun ottaa se bonari, minkä mä lupasin viimeksi. Mutta seiskaan mennessä, no melkein seiskaan mennessä, saadaan kuvattu tämä. Eli anteeksi, mä nyt sanon tämän, mutta tämä on eroutta. Mä toistan sen ajatuksen. Ylikovan treenin haaste on se, että se ei kanna kauas eikä se kanna korkealle. Ne, jotka treenaa aina täysiä, ei koskaan treenaa kovaa. Pitää olla rytmitystä ja jaksotusta ja rotaatioita ja oikeita valmennusta. Mutta jos sä haluat kiksejä tai sä haluat vauhtia, niin sä voit tehdä ton myös niin, että sä, sä, sä käyt niinku moikkaamassa rajoja. Mutta enemmistölle me suosittelemme, varsinkin ne, jotka ei ole hyvässä kunnossa tai on ylipainoa tai jotain esidiabeettista tai mitä tahansa onkin, niin tee niin kuin me pyydetään. Tässä sanotaan sanoa, että sillä olisi jotain myrkkyä Se... vaan puhua vauhdista moikkaamassa rajoja. Kyllä. Joo, oli liian kova eikä treenata. Mutta siinä on myös sekin, että mitä, mitä, vähemmän on kokemusta siitä, että mennään omille kehon rajoille, niin sitten voi olla hankala yrittää luoda silleen kuvaa, että milloin on mennyt tosi kovaa ja milloin on mennyt vähän hiljempaa ja milloin on mennyt tosi hiljaa. Et ei välttämättä ole sellaista kehon kuvaa niin sanotusti. Se ei nyt varmasti ekalla kerralla muodostu ongelmaksi, mutta se muodostuu ongelmaksi, jos kuin niinku vaikka sitten pakkomieltäisi treenaa vaikka sen neljä kertaa viikossa ja ihan absoluuttisesti tappaa itsensä, niin sitten sit voidaan päätyä aika pahaan alipalautumisen kierteeseen. Mutta harvemmin siitä tarvii nyt oikeasti välittää, ja se tuski, tuski, on mikään ongelma ihmisillä. Mutta saattaa olla ongelma. Ja sitten tietenkin se, että kyllä sun seuraavat hetket sit siinä päivänä voi olla vähän hankalia, jos sä oot ihan mennyt äärirajoille sun jaksamisessa että sä tekemään mitään. Ensin maltilas. Kyllä me sitten keväällä, kun me saadaan se aurinko nousemaan ja hirveä isku päälle, niin sitten silloin mm -mm. tällä Ei joka aamu. Tämä on siis, tämä toteutetaan etänä. Etänä. Ei tarvi matkustaa mennäkään salille, saa treenata jopa kalsarit päällä tai alasti. Suosittelemme alasti treenaamista ihan kaikille. Ja ne, jotka haluaa jakaa se alaston kuvansa, ei se mua haittaa, jos se jotakin haittaa. Ai niin, sitä ei muuten pysty tekemään koska sen takia, että siellä on ihmisiä, jotka niitä ei saa altistaa millekään herkistävälle. Joo, sitä ei pysty tekemään. Mutta ei mitään alasti, mutta treenaat sitten kalsareissa. Tai teet mitä haluat, voit treenata siis trikoit täällä. Niitä on mahtavia trikoita kaupasta löytyy. Verkkokaupasta. Mä on takia Jari, Jari suhteen. Järin suhteen tämä, että hänen retoriikkaan monesti kuuluu se, että hän saattaa alkaa puhumaan seksistä. Että se herättelee sitä. Mulla on joku hämärä muistikuva, että Jari jossain vaiheessa siinä radiohjelmassa myös tämän selittikin jotenkin auki mutta sen peruste sillä, että miksi se retoristi tekee sitä paljon, että se aina välillä on sillä, että ja sitten kun varmasti kaikki miettii sitä että miten se oikeasti lipluttelee siellä sille se, se, myös tekee niin kuin tuolla tavalla niitä asioita, niin sen peruste sillä retorisella tyylillä on, että, että, se herättelee ihmisiä, että ihmiset on sillä, että mitä vittua sä puhut, mitä, hä, mikä homma, what? jolloin ne myös muistaa sitten, että mitä sä oot puhunut. Mä sanoisin, että se on ehkä menee vähän pikkasen liian paljon epämukavuusalueella silleen, monen, monen ihmisen suhteen, koska kaikki on vaan sillä että mitä vittua sä teet. Mutta kyllä se varmasti jollakin tasolla toimii. Mä en, mä en ehkä menisi niin usein ihan niin pitkälle. Mutta kyllä se on mulle sitä opettanut, että mä välillä herättelen teitä. Mutta en ehkä myöskään tuolla tavalla. Mutta mut se, että et välillä tekee jotain sellaista tyylisiä juttuja. Eikä ole vaan sitten sillä tavalla, että tässä vähän asioita ja saatana enää katseina. <laughs> voisin, voisin kyllä häiritä teitä jatkuvasti sillä tavalla, just siellä vähän niinku, että hei ootko sä hereillä, hä? häh, oletko häh, oot sä valmiin tappelu, häh, Vähän kuin näissä leffoissa, kun ne treenaa jotain tyyppejä ja sitten ne on niin just vaikka tyyli ottamassa luokaa sen niin se on silleen, Ai sä, hän, sä et ollut hereillä, sä tarpeeksi, tää koko ajan kokee vaaraa kaikkia. Ne voi olla teille sillä. Aina yhtäkkiä heitä sellaiseen semmoiseen vaaratilanteeseen, koska on varpaa, ainakin, te pitää olla jatkuvasti varpailla, kun katsotte strii tätä striimiä. No niin, mennään eteenpäin. Viisi kertaa viikossa, joka arkiaamu. Ei ole pakko treenata viisi kertaa viikossa, voi treenata kerran viikossa. Meillä on semmoisiakin osallisuus, Meillä on yli kolme, 130 Fight Club jäsenyyttä on jo myyty ja tietenkin vanhat fighterit tulee mukaan ja kaikkea kivaa tapahtuu. Viisi kertaa viikossa etänä. Maksimi on tunti. Ensin 23 minuuttia vitaliteettia. Siellä on liikkuvuutta. Siellä on koordinaatiota eli hermoston avaamista. Sä tarvit sitä hermostoa pärjätäksesi siinä päivän työssä, että sun kognitiivinen kantokyky kestää tämän kuorman. Menee hyvin. Sitten siellä on sitä ryhtiä ja aineenvaihduntaa ja kaikkea tämmöistä. Se päättyy, tulee 14 minuutin tauko. Se on joko lounge, eli saa jutella kavereiden kanssa. Ja me tullaan tarjoamaan Paavilaisen Jyrin kanssa muitakin tämmöisiä lounge, aula, palveluita, verkostoitumispalveluita, muista. Tämän varsinainen anti sitten ihan loppujen lopuksi ei ole jumppa, eikä edes yritysvalmennus tai muu viisaus, tämän varsinainen anti on tietenkin elämän olosuhteen parantuminen toisten ihmisten kautta. Eli heimo. 14 minuuttia. Heimo. Joo, joo. on tuo, niin syntyy parhaiten väkisin väännetyistä tota, yhteyttämishetkistä jossain Zoom-puhelussa. No niin, hei. Mitäs fellow fight club jäsenet? Mitäs me ollaan nyt täällä launchis? Oi vitsi, oli kovat treenit. Ah, oh, Lähti, lähti niin kuin aivoja hermosta trullaan niin hirveästi. Mitäs teillä menee? Äh. kieltämättä varmasti siis tuommoisessa Fight Clubissa niin veikkaan, että siellä on porukkaa, jolla, jos, jos, sä haluat rakentaa itsellesi verkostoa, niin varmasti sieltä jotain sitten semmoisia tyyppejä mahdollisesti löytyy. Mulla on ainakin kokemusta tämmöistä epämääräisistä verkostoitumistapahtumissa, missä muut ihmiset yrittää myös, niin kun, jotka on tullut sinne selkeästi siis myymään jotain omia juttuja. Mä muista yksi yritti myydä, mä kerton itse asiassa näistä tarinaa aikaisemminkin mutta yksi yritti myydä jotain tämmöistä, ää, ei vapaamuurit, vaan se oli joku toinen. Muistaakseni ehkä joo, että mä muistan, mulla on joskus aikaisemmin puhuin streamista joku chatista muisti se, että mistä mä puhuin, mutta se ei ollut vapaa muura, että se oli joku toinen Espoosta, aika vastaava, siis joku tämmönen omituinen herrasmieskilta, niin antoi mulle sen käyntikortin sen, että hei, kannattaa olla yhteydessä. <tos> <tos> Arvittaa kyllä, että en ollut. Olisi vielä pitänyt mennä. Mulla ei varmaan sitä tolla, alkaa sitä käyntikorttia enää. Ei voi mitään pallien tervaaminen aloitus siitä. Voi hyvinkin olla noin tosi hämärinä kaikki herrasmieskieltä homma. Onko Arttu Lindeman vanhoja En tiedä. Olisiko siisti, jos olisi... Ja joko suihkua tai kahvia tai aamupalaa tai seurustelua. Ja sitten alkaa tämä mun valmennus, tämä viisausvalmennus. 23 minuuttia. Okay, 23 minuuttia. jos sä oot siellä, niin sä kestät mua. Mulle on maksettu 100 miljoonaa euroa mun väittämistä. Uudesta ja uudesta. Aika kriittiset asiakkaat maksanut. No jos nämä on maksanut, niin sinulla on varmasti paljon sanottua. Meillä ei historiassa löydy yhtään että mistä ihmiset on maksanut tyhjästä, mutta varmasti pitää paikka jotenkin. Se on vaan just hyvä muistaa, että kun... Jartsa, tietää, miten markkinointi toimii ja muutenkin, niin markkinoinnilla voidaan myydä tuotetta, joka ei välttämättä niin hyvä. Mä en kyllä varma, että siis, äh, tota, et, et Jartsalla on varmasti vähän parempi tuota kuitenkin kuin mitä monella muulla voisi olla. Ja katsotaan aivojen levelit hetkellisesti sillä Jarin urheilulla, ei kestä kyllä kauan sen osta. No varmasti. Miksi Juhe laita kauluspaitaa päälle ja kerro samanlaisia totuuksia? mä en nyt mitään kauluspaitaa. Mun, mun tota, eettokseen kuuluu se, että mun uskottavuus tai siitä, että mä en yritä luoda uskottavuutta. Ja jos tekee uskottavuutta tarkoituksella, niin sitten ihmiset tulee sellainen fiilis, että okei, tämän pitää uskottavuutta luoda. Että täällä on sellainen tuote, joka ei tota, myy itä itseään. Niin. Mä katson sitä eettosta ilman, että eettosta. Se on se todellinen. Todellinen tota, viisulotteinen aika tai jotain. Juha sigma Sigmamies, kyllä. Mä oon se, tota, mä oon se tota kaikista moniulotteisin alfa. Noniin. Tänä vuonna enemmän kuin viime vuonna ja se on testautunut todeksi. Ja se nykyisin mulla on todisteet kaikille. Mä saan ne mallit toimimaan. Sä saat viisi kertaa viikossa 115 minuuttia viikossa plus bonarit. Mulla on siis aivan Aha. mielettömiä bonareita, koska tiimissä on Johanna Kukka ja Jyri Paavilainen ja kaikki mitä on tehty, Mojo Mornings, Aamu Lenkit, Kassandran me Meillä on siis aivan mahtavaa kamaa tulossa. Sä saat niitä bonareita, mutta toi on se minimi, 23 minuuttia tulevaisuustaitoja, yhteistyötaitoja, elämäntaitoja. Siinä on myös jotain hienoa, kun näissä nimissä on aina joku se, että mä pystyn näkemään semmoisen... Tota aivari palaveri jossa tai joku muu ja sitten joku asia, No mikä tähän, mikä tähän, voisi olla? Mikä voisi olla semmoinen, että se oikeasti laittaisi ne ihmiset jotenkin kelaile kaikkeen funtsiin niitä ajatuksia, että, se herättäisi jotain. Ja sitten joku on äh. mä tiedän. Mä tiedän nyt mikä tää on. Silloin joskus antiikki Kreikas. Se on yksi muija Va, niin kuin, se, se, se yritti tuoda esille huutoa että kuka ei kuunne. Tää meidän lähetys yhdistää, että antiikin kreika. Ja samaan aikaan ihmiset miettii, että kuka huutaa, mikä tämä huutoo. Kyllä, se nimi on Cassandra Huuto. Tämä on se nimi, kaikki sillä Vau, vau, mä tiesin, että sulta lähtee aina noin. <coughs> mä oot se on se. Ja tiedätkö, niin kuin, että että kun meillä se Mojo Mornings on semmoinen, että kun ihmiset, menee, ihmiset, ihmiset herää, niin he pitää saada siitä nimestä tietää, että se tuo sitten jotain. jotain. Se, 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 on semmoinen erektio. Se on semmoinen erektio, joka tulee sieltä. Niin ihmistä pitää saada tämä. sitten nimestä. Eli Mojo. että se kun sulla on vähän niin kuin Mojo, sun siellä haarväleissä, niin se on myös meidän Mojo Mornings. Yes. Ei vitsiä, jääpä taas se, taas se <laughs> oh. Voin nähdä nämä, nähdä nämä meetingit. Kivetä päivässä, kyllä. Rock your day. Every day it's you time. Vittu, se jää päähän soimaan. Ei taas päähän soimaan, no niin. siihenkin on suunniteltu progressio ja kaaja. Äh. Toimii taatusti. No niin. Vitaliteetti, virkistys, viisaus. Ja sitten, ennen kuin mennään Bonariin, niin kuvataan tämä Fight Clubin diili. Diili. Ensimmäisen äh, Noin on siis 80 kuussa, 79 euroa kuussa. Mene auringon päälle, että näkyy hienosti. Ehdot näkyy. Sisältää verot, ohjaa Jyri Paavilainen. Eli tähän on halpaa kuin saippua. Tämä on 2 euroa per vitaliteettivalmennus ja 2 euroa per viisastumisvalmennus. Eli tämä yritysvalmennus, mistä ihmiset on maksanut ennen kaksi tonnia per laaki ja ovat ostaneet lisää ja lisää ja lisää, on maksanut muuten enemmänkin. Mulla on näitä henkilökohtaisia coachingeja, joista on maksettu siis kahta ja puolta tonnia kymmenen kerran setti, 25 tonnia. Nyt okay. se on kaksi euroa, on tämä viisastumisvalmennus. No, siinä on toki sillä, että... Se on ihan sama, että no, okei, okay, ei varmaan ihan sillä sama, mutta siis sinne voi osallistua vaikka 5000, niin ne kertakustannukset ei ole mitenkään tota, kauhean, että heille, kun se on webinaari, se on täysin netissä oleva. En mä kyllä tiedä, mitä ne teknisellä tasolla, että antaako ne jotain Zoom-linkkejä vai miten ne tekee sen, mutta kuitenkin ne voi hilaa sen aikaa laskea se hinnan. Mutta jos te mietitte, että Sarasvuo aikaisemmin mainitsi, että 130 ihmistä, niin 79 euroa niin sitten 130 ihmisellä niin... Se on aika, on sekin jo aika paljon rahaa itsessään. Ja niillähän ei ole mitään erityisiä kustannuksia, kun niitä tarvii ottaa niitä 130 tyyppiä mihinkään. Toki varmasti yritysvalmennuksissakin on sillä, että ne menee paikan päälle ja sitten joku rupeaa siellä pöhisemään jossain, jossain, huoneessa sit muiden ihmisten kanssa. teillä ei ole viisasta mennä rahasta kiinni. Ei ei ole tosiaan. Mitä se me mitataan? Ja mä oikein kiinnostaisi, harmittaa, että Jari ei se että mitä viisautta se siis antaa. Mikä, mikä on Jarin antama viisaus? Ja mitä se on mittareilla kasvanut ihmisillä, millä se on aina pitänyt viisausvalmennusta? Jonka toimivuus on kyllä todistettu 30 vuodessa, ja sitten kaksi euroa se vitaliteettivalmennus per arkipäivä. Eli verot sisältään 79 kuukaudessa. Mutta nyt tietenkin, kun me aloitetaan, me pyydetään jengiä, me saadaan se ensimmäinen esikoisporukka kasaan, niin eka, kuukauden, eka kuukausi on ilmanen, eli kolme kuukautta kahden hinnalla, eli wow. se on 147 euroa, alempi luku, sisältäen verot. That's it. That's it. Et voi väittää, että se on kallista. No, voin. Ja perustella se paketti? tässä hyvin, itse asiassa on mielenkiintoista, että mä en nyt ihan kaikkea muista, siitä varmaan pari viikkoa, eikä kävi se 45 minuuttia, mutta tota, se, se riskivalmentajatyyppi tai muu, niin mä voin veikkaa, että silloin varmaan jotain ihan fiksu sanottavaa tyyli oikeasti niin siitä, että miten, miten niin palautuu treeneistä tai ylipäätänsä, että miten pitää itseänsä palautuneena niin tälleen, mutta tota, Mä en, ole, mä en, ole, vieläkään ihan varma, että mitä, mitä, tietoa mä saisin tästä Fight Clubista, mitä mä voisin voisi muuten saada. Se, se, on mulle edelleen Jari Se on <coughs> pitäisi nyt myydä tää mulle, hei. Tässä oli nyt aika paljon semmoisia, että hei, ja luota muuhun, ne on ihan vitu hyvittu, niin erokkaita, ne on se joo. päriset, ne lh, pärisit, lh. niin, ne on ollut tämmöisiä ne myyntipointit aika paljon, niin. en, en ole pystynyt vakuuttamaan mutta kieltämättä se siis on semmoinen hinta, minkä mä pystyisin tällä hetkellä jopa maksamaan. Uh. -äh. Toki sun pitää tulla mukaan, koska nyt se on suunniteltu niin, että jotta Virpi ja Jamppa pystyisi rakentaa sen progression ja sen rotaation ja sen, sen mitä siihen vitaliteettiin tarvitaan, jotta, kato kun huippuartistit treenaa näin, huippujohtajat treenaa näin, huippuammattilaiset treenaa näin, ja nyt vaan että on vähän parempaa kuin yleensä, pystyy PTltä ostamaan. Tämä on siis maailmanluokan kamaa. Eikö niin kaikki voi verrata sitten sitä saavutustensa luetteloa? Tai esimerkiksi, mulla on yksi kaveri, joka sanoo, että osaakohan jamppa nämä ihmisen palautumismekanismit, kun on, on että ihminen tarvitsee neljä eri palautumis tämmöistä Vähän sit... halusin kiusata mun kaveria Jamppaa, että Jarmo, että nämä, kun oli tuommoinen epäilys, että mahtaako irrota, niin Jamppa sanoi, että no, mä oon tätä 20 vuotta opettanut kaikille Suomen ammattivalmentajille. <coughs> hän on valmistunut Jyväskylästä fysiologiksi. Hän on sekä Jyväskylästä valmistunut, niin, maisteri että fysioterapeutti kahden tutkinnon. Hän niin sanotusti osaa. E Ei tarvi jännittää. Mua voi joutua joskus jännittää. Mutta päätelen siitä, että... En mä mitään, että vahvan hengitys, joku semmoinen juttu, että... Jari on niin vaan tottunut siihen puhujana, että se tekee sitä tai joku. Järjestä ei koskaan voi tietää, onko se joku tarkoituksellista vai ei. Mutta yleensäkin, jos sä teet vaikka jotain voice, voice tai muuta, niin no, on ei kyllä ole mitään semmoista hidasta <l Antes> nenä mutta se sun on tapana hengittää tosi syvää ja nopeasti tota nenän kautta, koska jos teet voice-overeita, sä et voi olla sellainen... Ja <l> yeah, sitten tästä tapahtuu tämmöistä tarinasta tällaista ja tällaista, ja tällaista ja... Että sun pitää oppia semmoinen puhumaan sit niin, että sä puhut ja puhut ja puhut ja hengität hitaasti nenän kautta sisään niin jatkat sitä puhetta. Ja mä voin sanoa, että se on vitu ärsyttävää tehdä. jo nytkin, kun mä teen sitä. Tykkää hengittää vapaasti. Se, että hengittää. se on tosi ärsyttävää yrittää hengittää tosi keskittyneesti ja hiljaisesti. Ja, ja sitten yrittää puhua. Tämä tosi ärsyttävää olla. Mutta niin, <laughs> Tää oli tosi tärkeä sivupointi tässä. Mutta eiks mitä mä ehkä sanoisin tästä, kun Jartsalla on niin paljon näitä asioita siitä, että joo, tää on ihan mahtava tyyppi, että täällä, täällä, täällä maailman paras, niin yleensä on aika monta hyvää ihmistä, jotka osaa niin kuin antamaan. Että maailmassa on tosi harvoin mitään oikeasti yhtä ihmistä, joka on maailman paras kertomaan asioita. Yleensä näin ei vaan ole. Ainoa poikkeus on sellainen, että jos joku tyyppi, joka on äärimmäisen spesifisti asiantuntija jossain tosi justiinsa pienessä yksityiskohdassa, niin silloin voi olla mahdollista, että saa joku maailman huipputyyppi just siinä asiassa. Mutta har harvemmin se ihan niin vastovalkasti menee kenenkään ihmisen kanssa. Mutta joo. Mutta mut siis se on tärkeää, että mä ymmärrän kyllä, kun mä en pitää muistaa, että tämä on markkinointia, eli pitää sanoa, että siis se on mahtava tyyppi, maailman paras vaikka se ei olisi. Tai sitten ehkä on, en mä tiedä. Voi olla, että se on maailman paras, mutta mä aina epäilen, jos joku on maailman paras missään. Toki urheilussa ehkä vähän helpompi, koska sä voit vaan katsoa, että kukaan nyt juoksee nopeammin, mutta sekin on vähän sillä, että jos joku juoksee just silleen kaksi millisekuntia nopeammin kuin toinen, niin joo, maailman paras, mutta se toinenkin silti aika hyvä juoksee, että kyllä sekin varmaan voi aika hyvin juoksemista kertoa silleen myös. Se mua siedät, niin ehkä se toimii. No niin, eli ajatus on se, että kerran kuussa pääsee mukaan. Nyt se eka kerta lähtee seitsemäs ensimmäistä. Sitten menee ovet kiinni ja sitten seuraavan kerran. Voi olla, että sä haluat käynnistää sen elämän kevään sitten vasta helmikuussa. En suosittele. Suosittelen pysymään mukana. Rotaatio toimii, progressio toimii, tämä juttu toimii. Eli meillä on, nyt mä suosittelen, että annat puolisolles, ystävälles, isälle tai äidille, kelle tahansa heidän elämänsä joululahjan. Eikö niin? Dedis eli deadline, viimeinen hetki ostaa tämä 7.1. alkava kolmen kuukauden, siis se eka bussipysäkki, ensimmäinen, ensimmäinen valmennusbussi tulee sinne. Eikö sinne pääsee kerran kuukauden sisään toki? Mutta kolme kuukautta on 147 ja nyt sä juri joudut auttaa, pääseksä koska en mä muista, sitten on se puolen vuoden, joka tietenkin on parempi kuin kolme kuukautta. Tiesitkö, että systemaattisuus, pitkäjänteisyys, johdonmukaisuus pätee kaikessa valmennuksessa ja taitooppimisessa, että on parempi treenata pitkään johdonmukaisesti, pääsee korkoa korolle tilanteisiin. Hetkinen, onko tässä joku lasku? Monta kuukautta, onko tuossa yksi kuukausi vai? Tuossa on kuusi viikkoa ilmaiseksi tuossa kuuden kuukauden setissä, aika höveliä. Sori, siitä sanoi Jyri. Ja Aleksander Stubb. Tässä tuota. äh. tietenkin päästään tähän tosi perinteiseen, yllättävän klassiseen liikkeeseen, mikä me nähdään aina myynti-, myynti ja markkinointimaailmassa ja se on se, että luodaan kiirettä ja oikeastaan myös manipulointitekniikka, mutta se on klassinen ja se on ikuinen klassikka, klassikko, koska se aina toimii. Eli mistä tahansa tuotteessa, mitä sä markkinoit tai myyt, niin sä aina, aina, ihan sama vaikka, siis sä aina keksit siihen jonkun deadline, jonkun semmonen, että on halvempi ennen kuin X-aikaa menee umpeen. Miksi? Koska mitä ei vähemmän ihminen pohtii asioita, sen parempi se on sulle. Kaikki markkinointi perustuu siihen, että sä huijaat ihmisiä ja siihen, että mitä vähemmän ne että ne miettii mahdollisimman vähän sitä niin itse ne miettii paljon enemmän sitä itse kuvaa kuin sitä itse tuotetta. Näin se on aina sulle parempi. Ja miksi se kiireen tunto tekee sitten sitä, että se on sulle hyödyllistä? No siis hyvin yksinkertaista. Te varmasti itsekin kokenut tai joskus. Te pohditte, että ostaisitte jonkun asian ja sitten pohditte, että ette ostakaan sitä asiaa ajan kanssa tai taiteutta sillä, että ei vitsi, tämä tuote on tarjouksessa. Apua, se on vaan tän aikaa tarjouksessa. Mä ostan sen, haluan tämän. Ja sitten kun sä oot ostanut sen, niin sitten ottaa sillä, no en mä nyt tiedä halusiks mä tätä sittenkään. Ja tää on, ihmiset toimii näin. Joten sen takia mä oon aika, ihan sama, ihan sama mitä, mitä ja, ja järi, järi myös, niin mä veikkaan, että niissä kaikissa on joku tämmönen deadline. Täällä on hihaton ilta, jos olisin tiennyt pyssi show, niin olisi ostanut lipu. No niin, hyvä. iltaa on myös retrolle ekillä. Meillä on näköjään 20 minuuttia aikaa, että Jari kertoo meillä hintoja, missä se ei ole varma, että mitä ne hinnat on tai mitä se puhuu niistä, mutta antaa mennä Jari. Tämä on diili. 30. päivä on eka dedis ja sitten siitä se lähtee, ja me aina silloin teille, me luodaan arvoa tässä välissä. Me annetaan heimolaisille, jotka ei koskaan lähde mukaan, me annetaan maksuttomia palveluita siitä huolimatta. Siinä sen ohuen toivon varassa, että tulisit jonakin päivänä meidän heimoon, fightereiden heimoon. Hei, mä olin valmistellut teille yhden jutun, bonariksi. Onko mulla Jyri jotain sellaista kertomatta, joka on välttämätöntä, että sun palkka voitaisiin maksaa? No niin. Älä osta meitä varten. Älä osta edes Jyri Paavilaisen palkan vuoksi. No käydään Hän ansaitsee palkaa, Hän haukkuu hintansa, niin kuin Arto Heimonen sanoo. Ei tarvitse jännittää. Mutta osta itsellesi. Itseäsi varten. Jos sä investoit aamulla sen tunnin, jotkut tekee se viisi kertaa viikossa, jotkut kaksi kertaa viikossa, monet kolme kertaa, neljä kertaa, jotkut vain kerran viikossa. Me tulee muuten semmoinen yhteisöalusta. Me tulee tähän semmoinen työkalu, et pelkästään se sosiaalinen pääoma, mitä sä tästä saat. Jos katsoo niitä alkuperäisen Fight Clubin tyyppejä, nehän meni keskenään naimisiin ja ne meni toisilleen töihin ja ne perusti yrityksiä. Ja aivan satumaista menestystä finanssikriisistä huolimatta, yritysten lammasta huolimatta. Tähän päivään ne edelleen fighterit kokoontuu. Kudos. Mahtavaa. Totta kai tämä toimii. Se on varmaankin paras investointi. No siis kieltämättä mä voin uskoa sen, että ihmiset kokoontuvat. On siis mun mielestä ihan mukavan. Mä nautin tästä kierrosta tavasta, miten tämä tilanne on rakennettu. Siis siinä mielessä, että tässähän otetaan siis mallia ihan mistä tahansa urheilujoukkueestakin. Tämä on periaatteessa urheilujoukkue, joka on yhdistetty. Tota, sellaiseen koulutukseen, se on ehkä varmaan miten sanoa, sitä toista asioita sen liikunnan lisäksi, niin kyllähän jos ihmiset ryhmäytyy vuoden ajan, niin kyllä se vähän niin väkisinkin kehittää siihen yhteisöllisyyttä. Et kuitenkin meidän yhteenkuuluvuuden tunnehan kasvaa, jos me tehdään jotain yhteistä tavoitetta ja sitten me halutaan olla siellä, missä me ikinä ollaan ihmiset maksaa tästä, joten tietenkin haluaa olla siellä. Tai toki jossain se vaiheessa mitä vitaliteettivalmennusta ja viisasvalmennusta tämä nyt sitten olikaan. Et, kyllähän siis siinä tulee sitä yhteisöllisyyttä. Mutta niin monista muistakin asioista. että yksi ehkä mikä on se tyypillisin tapa myydä kaikkia tällaisia valmennuswebinaareja ja muita hommia, on se, että luodaan kuvaa siitä, ettei se olisi mitenkään muuten mahdollista. Et jos te haluatte teidän motori, hermomotoriikkaa kehittää sellaisella tavalla, että te pysytte tosi skarppina työpäivän aikana, niin te voitte soittaa esimerkiksi puoli tuntia aamulla. Se ei ole kauhean siis monimutkaista. Se myydään monimutkaisella tavalla. Toki siellä varmasti on pohdittu tosi pitkälle kaiken pillejä ja viseltämiä ynnä muita, mutta No niin kuin yleisesti ottaen nämä aina tähän monimutkaisemman kuuluisaksi kuin mitä ne oikeasti on. Mutta mä en toki voi tietää mitä sisältö on, koska ei sitä koskaan tietenkään tämmöisissä ensi kerrota erityisen kunnolla. Se jää vaan semmoiselle pilvilinnatasolle silleen, että jaha. Eli viisausvalmennust, ok, Vitaliteettivalmennus ok. Fight Club Evo versus Yön sulet 100 nolla klubilla. Sais kova tappelu. Fight Club myös räjätetään sivilisaatio helvettiin. Äähö. Mä itse asiassa tiedä miten tavarmerkki juttuja liittyy Fight Clubiin, mutta ei kyllä varmaan mitään. Yllä, yleensä tuommoiset halutaan tuotteista on niin vahvasti, mutta ei, tuommoista ei varmaan koivoa, kun se on niin yläispätävä. Tietenkin ne myös li, liittyy sitä siihen, että mikä on se minkälaisia tota, on palkattu tekee minkä, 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 tahansa laisia asioita. Tulee esimerkiksi myös tämäkin mieleen, kun joku, mikä tämä viime keissi oli. Se liittyy tähän Kalevala koruun. Joko, niin joku oli Kalevala kartta tai joku tämmöisen kirjan kehittänyt, niin Kalevala oli sillä, että nope, <laughs> mehän tavaramerkki. Ei, ei pysty kuten me tiedetään, niin kalavalla koru omistaa Lönnruutin takana Kalvala teoksen <tokset> tai jotain. Siinä kalavalla karttahan on tosi helposti sekoitettavissa Kalavala-koruihin melkein sama asia. Kartat ja korut ei kukaan tiedä. Luulee, että on kalavala firman tekemiä juttuja. Tai, näin. mä en muista, se kartta vai kirja, mutta se oli kuitenkin joku, mikä nyt ei liittynyt mitenkään koruihin millään tavalla. Ei, niin Sitten sä jaksat ja koska sä jaksat, sä pystyt ilman, että sä teet koko ajan velkaa. No niin, mä lupasin tämmöisen manifestaatiosetin, mutta sitä ennen mä haluan lausua siis sen Mariskan Mikä? ajatuksen uudestaan. No lausa. Mä ikään kuin päätän tämän virallisen osan siihen. Mä otan, otan, lasit pois päästä ja tuossa. Lempeämpi, sumuisampi. Mä olen kadon likinäköinen. No, sumuisampi katse. Tässä on automaattinen rähtö, kun kävelee kohti, ne kävelee poispäin. Poispäin ruudusta. Mä en nyt tiedä, onko tämä surullisempi katse, mutta alkaa. Tällä kertaa mä vuoria aion siirtää. Muutan kaiken ja suuntia uusiksi piirtää. Mä kuittaan karman, murtaudun vapauteen ja rakkauden eteen kaikenteen, teen. Muistan kirkkauden. Nähnyt on kaiken. Se on kiista että onko olemassa tätä uudelleen syntymistä. Siitä voidaan kiistellä. Miljardi ihmistä tai enemmän uskoo uudelleen syntymään. Yli miljardi, varmaan kaksi miljardia ihmistä uskoo uudelleen syntymään. Se ei tarkoita, että ne uskoo ihan siis metafyysiseen uudelleen syntymään. Tämä tota... vähän... liittyy ehkä yleisestikin siihen, kun miten, tota... no, en mä tiedä. Tota, eh, miten tämä pitäisi tartun nyt tähän kuitenkin, mutta tota, just tämä, että ihmiset puhuvat vaikka hindulaisuudesta, buddhalaisuudesta ja muista, ikään kuin metafyysisesti että et siis, että et, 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 et niin kuin karma tai se, että joku saavuttaa nirvana, että se on joku absoluuttisesti oikea niin kuin meneminen taivaaseen tai muuta. Tai sitten myös kristinuskossakin, että ihmiset, ihmiset, hir, ihmiset hirveän kirjaimellisesti uskoisivat, että on joku semmoinen joku ukko tuolla taivaassa, mutta esimerkiksi jälleen syntymiseen, tämän tyylisiin asioihin, karmaan, niin niissä se isoin pointti ei ole siinä mielessä se, että et näin tapahtuu, vaan isoin pointti on miettiä, miten toimit eettisesti sun elämässä. Et, et se, että et, et mitä sä teet, niin tulee sulle vastaan. Et jos sä teet huonoja asioita, niin ne tulee sulle vastaan myöhemmin. Tai sitten niin että sä et voi jättää asioita tekemättä, koska se niin kun kuolemankin jälkeen ne tulee kantamaan jonkunnäköistä, jonkunnäköistä tota, hedelmää niin sanotusti. Mutta jälleen syntymästä on turha kiistellä. Jälleen syntymä on ei ainoastaan mahdollista, se on myös meidän velvollisuutemme. Eli täytyy kuolla eläessään, jotta saisi kuollessaan sanoa täysin eläneensä. Ja se, joka kuolee ennen kuin kuolee, ei kuole, kun lopulta kuolee. Koska se elämän tarkoitus on kuolemanjälkeinen okay. kukoistus, ja se tulee elämän aikana joidenkin vaiheiden päättämistä siitä, että päättää, siis saa jonkun vaiheen poikki, jotta saisi aloittaa uuden vaiheen. Siitähän tässä on kysymys elämän aikaisesta jälleen syntymästä. Tai no jaa, se, se nyt menee, onko jälleensyntymä se, missä sielu kiertää samsaran kierrossa, kärsimyskierrossa. Se menee ehkä näin päin, jälleen syntymä on se, missä niin sielu matkaa su, niin kuin, jälkeisesti. Seuraavaan, no se on jälleen syntymä, sitten on uudelleen syntymä tapahtuu elämän aikana. Mutta tajusit idean. No niin, kiitos ystävät. Mä oot, lup- Sä, Äh, äh, tota, äh Chatti jos se mitä mä ehkä sain käsiksi tuosta kuolee ja kuolee ja sitten niin kuolee ja kuolee monologista, niin ähm, ideana on elää elämää sellaisella tavalla, että sillä on kauaskantoiset seuraukset myös kuoleman jälkeen. Ja kun sä elät sillä tavalla, niin sä voit kokea jo itsessään sen uudelleen syntymisen sun elämän aikana. Mä en tiedä, täytyykö mä hyvin paljon puheen kohdalta, koska mä en tajunnut tosta kauhean paljon mitään muuta. Et ehkä chatissa jos mikä, mikä, oli, mikä oli tämä viisauden pointti, viisausvalmentaja Jari Sarasvuolta? Lupasin viimeksen bonarin ja mä ymmärrän, että teillä kello on jo 14 yli, ei se ole vasta kuin 10 yli 7, mä oon muuten paremmin ajassa kuin yleensä. Mutta mä lupasin teille että on hyvä olo. Toivottavasti sullakin. On. jos me oltaisiin tähän alle vedetty jumppa, niin olisi vielä parempi olla. Mieti sitä vaikutusta, kun sä oot ensin 23 minuuttia tehnyt maailmanluokan niin kuin treeniä, joka on treeni. siihen päivään, tai sitten jos sä oot urheilija tai tavoitteellinen treenaaja, niin sitten siihen päivän pääharjoitukseen. Tässä sama juttu, että mä kiinnostaa, kun puhuin aikaisemmin siitä, että myydään asiat sillä niin tavalla, jotka on niin hyvin yksinkertaisia, tosi monimutkaisena, mutta niin tää tämä maailmanluokatreeni muakin kiinnostaa tässäkin, että, niin kuin, että ja me tehdään ja äh, sitten vähän tämmöistä, niin että äh, toki ei voi tietää, minuahan pitäisi maksaa, että tietäisin, mitä siellä tehdään, mutta esimerkiksi punnarus on maailmanluokan treenausliike, se on äärimmäisen hyvä kehon liika, tai se on yksi parhaimpia semmoisia kehon mutta sekin, ei ettei, tietenkään pelkästään punnaruksia pelk pelk mihinkään pääse on tietenkin muitakin liikkeitä, koska siinä on vain tietyt lihakset, jotka tekee töitä. Mutta se on äärimmäisen hyvä niistä peruskehon liikkeistä. sanoa jopa maailmanluokan kehon mutta tämä on se, mistä ei voi koskaan tietää, kun tämmöistä ihmistä puhuu näistä asioista, että mistä on kyse, mikä, mikä on homma niin sanotusti. 23 vuotta, äh, 23 minuuttia, mutta se joistakin saattaa tuntua 20, ainakin se nuorentaa 23 vuotta. Ajattele sitä näin. Saat oot ensin tehnyt sen, Sitten tulee se breikki, joko sä jäät loungiin, käyt nopeasti suihkussa, juot lisää Lounchi. Joni Jaakkola-tyyppistä kahvia. Eli semmoista, missä lusikka seisoo. Miten lähti sulla Fight Clubia, kun sitten niitä treenejä? Tämä on 2020 tullut. Tätä. Joulukuussa on kai varmaan alkanut jo. Mä en muista enää, mitä ne päivämäärät, mitä tossa vilahti joku aika sitten. Vähän vinksejä pöydällä, kyllä. 7.9. käynnistynyt. Fight Club The Momentum Game Heima. No niin. Mutta muistaakseni toi... Mikä vittu se vas... Yksi poliitikko, joka on osallistunut näihin Fight Clubeihin? se, mulla on niin äärimmäisen huono nimi muisti, mutta chatti varmaan tietää, se on vasemmistolaispolitiikka, joka on niinku erittäin tunnettu rooli pelikuvioissa ja muissa. Ja silloin sillä on vähän erikoisempi etunimi. <laughs> näin, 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 tämän verran ainakin tiedän henkilö hyvin, mutta mä muista tässä hänen nimeä. Mut häneltä, voi, häneltä, voi sitten kysyä, että minkälaista on ollut. Mutta jo kieltämättä, kieltämättä olisi tosi mielenkiintoista. Kiitos osallistujalle. Mitäs täällä tapahtuu? Kerro vähän lisää viisauksesta. Jari. Äytää avani tappeavää. Ja, ja siitä alkaa se viisausvalmennus. Nyt on vedetty vaan viisastelua, mm -hmm. mutta hyvin, että jaksanut. Hei, mä lupasin viimeksi, nyt mä en ole tähän kirjoittanut tätä lähdettä, tää on, tää on tyypillistä. Täällä on siis tämmöinen hassu otsikko, kuin tuonpuoleisesta tilaaminen, siis tarkoittaa sitä että tulevaisuudesta tai mielikuvituksesta, siis tämän hetken rajoitteet ylittävästä todellisuudesta tilaaminen. Se on niin kuin... <coughs> Ajattelet, että on olemassa tuonpuoleisen verkkokauppa. Voitko kuvitella semmoista, tuonpuoleisen verkkokauppa. Nyt mä en puhu mistään yliluonnollisesta, vaan mä puhun siitä, et sulla on tämän hetken rajoitteet, me olemme tässä kausaliteetti vankilassa ajan ja paikan koordinaattipisteessä tässä siis syyn ja seurauksen ketjun vankina. Syy ja seuraus, syy ja seuraus. Niin mä näytän, miten syyn ja seurauksen saa vaihtamaan paikkaa. Et ensin... Niin, siis Aristoteles sitä tämän. Eli ää, teleologista, teleologista. Mun mielestä se oli teleologista ajattelua, mutta tota, kerro vaan. Se no on seuraus ja sitten on syy. Mm. Ei tarvi uskoa mihinkään yliluonnolliseen. Tämä on totta. Niin, se on totta. Mä yritän tietenkin palauttaa mun mieleen jotain tota, lukio- ja filosofiajuttuja, mutta pointtina siinä oli jotenkin silleen, että äh, vettä tulee alas, koska maan kuuluu kastua vai miten se oli? Mä mä miettiä, se oli, se oli jotenkin tällä tasolla. Mutta eh, mut kuunnellaan nyt, että jos Jari vaikka selittää sen meille, mä enää kauhean hyvin muista sitä oliko se teologia? Mun mielestä se oli teleologia. Se oli teologia, vaan se oli ihan teleologia. Tämä toimii. Eli ensin seuraus sitten syy. Eli kausaaliketju, kausaali siis syy-seurausketju murtuu. Tämä on tuon puoleisesta Eli siis sä aikaan saat jotain hyvin arvokasta, mutta toki arjessa epätodennäköistä. Aikaan saat jotain hyvin arvokasta, mutta tietty arjessa epätodennäköistä. Öö, Mä oon tämän mallintanut. Tässä on yhteensä yhdeksän kohtaa, mutta nämä jakautuu hyvin, hyvin yksinkertaisesti jokainen sana painaa jotain. Ja ole mitä mieltä olet, niin kato, ei näistä makseta siis 100 miljoonaa euroa, jos ei nämä todistettavasti, eli todennettavasti tulosten mittarilla validoitu, ne pystytään validoimaan siis osoittaa, että näin se on. Jos ei tätä settiä pysty siis tuloksilla, toistettavuudella ja sitten tietämyksellä eli teorialla vahvistaa. Minulle on oltu ankaria, mua, mua on väitetty huijariksi ja niinpä mä oon vähän niin kuin epätoivon vallassa koittanut todistaa kaiken sen, mitä mä teen. Se on ihan hulluutta, se on turhaahan se on, mutta ei se mitään, se on semmoinen mä oon. Mulla on hauras itsetunto. Se, se on huomattu kyllä aika monta kertaa. No. Niille, jotka ei tiedä, niin Sarasvo on vetänyt hyvin monesti itkupotkuraivareita. Sillä tavalla, miksi te sanotte näin? Musta, niin Twitterissä, no varmaan vieläkin, ja sitten erilaisissa studiolähetyksissä ää, yeah. ennen ja jälkeen. Et, et, sitä riittää sitä historiaa. Ja. mä en nyt kyllä muista milloin kahvi viimeisen keissi ollut, mutta ei varmaan siitäkään Taisi ole pitkä aika. Tai sekin joku muotoa, että mä en enää kirjoita tänne kuvaan yhden twiitin kuukaudesta ja mä tiedän jotain tällaista, koska täällä on niin paljon, paljon ihmisiä joltaan kaksi jälkeen. Seuraavaksi selaamaan sarasua Twitteriä, postaa se samaan tahtiin kuin Ei postaa siis. Se jossain vaiheessa jossain vaiheessa siitä sitten totesi, että nyt, nyt en enää, enää tuhlaa aikaa, täällä twittii. Mä muistan, että sillä oli joku lupaus, että twiittaa vaan joku 365 twiittiä vuodesta, ja mä tiedän että on tämän tyylistä. Niin kuin mä sanoin, meissä elää väenpaljous, ja mä oon tämmöinen Välillä. Just nyt en oo. No niin, nyt mä luettelen, jokaisella sanalla on merkitys, ja se menee näin. Mitä ikinä me yhdessä mitä ikinä me yhdessä, yksi elävästi kuvittelemme, kaksi palavasti tahdomme, kolme huolellisesti suunnittelemme, neljä innoittuneesti eli henkeytyneenä yhdessä teemme. Vääjäämättä ilmaantuu tähän maailmaan tai useimmiten jotain vielä parempaa. Toki edellyttää, nyt tulee ehdot. Yksi eräkoko pieni sekä tekemisen että tavoitteiden eräkoko. Mulla on tästä tutkimusta. Todella menestyneet ihmiset menestyy sen takia, että ne edes tietää, mikä, mitä menestys heille tarkoittaa. Eikö jos et sä tiedä, mitä on oikeasti se menestys, mitä sä haet, niin miten sä voisit menestyä? Et mitenkään? Vo, voi, mutta ehkä mä en ihan varma, että mitä täällä tarkemmin tarkoitetaan, mutta ihmiset voi asettaa tavoitteita ja muita, mutta mehän voida ikinä tietää toteutuuksena että sehän näissä sarasvuon kaikissa viisausjutuissa ja muissa on ongelmana. Niissä on kaksi ongelmaa. Yksi on se, että ihmisille ei voi antaa viisausta, vaan ihmisten pitää löytää viisaus. Jonka takia kaikki tämmöiset motivaatiopuhujat ynnä muut, niin ne voi, ne voi kokea, että no niitä jee sano hyvin paljon, mutta koska se viisaus, mikä toimii yksilölle, on aina yksilöllistä, niin sitten tulee sitten tämmöisiä tyyppejä, jotka on sillä, että ei vitsi, kun mä luin näitä ja näitä juttuja, ja sitten mä puhuu näitä juttuja, oi vitsi oikeasti, oikeasti vitsi, mulla on nyt tavoitteet mun elämässä, mä pärjää, mä käyn, käyn salille joka, joka päivä ja mulla menee tosi hyvin, vitsi mä haluan puhua myös näistä asioista, mä menen sanoa niillä, että sun pitää vaan tehdä tavoitteet, että sun pitää löytää itsensä. ja se toimi heille, joo, eli he ikään kuin löysivät toi toimiksen, niin se on sittenkin hyvä kysymys, mutta se siis löysi tietyllä tavalla sen viisaan, mutta heidän virhe olettamaan se, että sen pystyy ikään kuin vaan niin heittämään sitten jonkun toisen aivoihin. Ei voi. Ja myös se, että se ei toimikaan, koska ihmiset ei elä sillä tavalla jos kaikilla on, jotkut on perheellisiä, jotkut on opiskelijoita, jotkut on vuorotyössä, jotkut on tota, ulospäin meneviä, jotka on sisäänpäin suuntautuvempia. Näille kaikille toimii sen takia erilaiset neuvot. Sen takia kukaan yksittäinen ihminen ei voi antaa mitään erityisiä neuvoja, mistä joku saisi just nimenomaan tai pisteitä. Ja sitten toinen ongelma, mä muistan listan, mä kaksi ongelmaa, mutta toinen ongelma on se, että voi puhumaan siis siitä, että menestymis on just vaan tahtotila, kun se ei ole elämä on parhaimmillaan sillä joku pöytäroolipeli. Että sulla on tietynlaiset kyvykkyyspisteet ja aina erilaisissa kohdissa heität noppaa ja saat aina sen noppalukujen tota, uhrina ja muiden pelaajien, muut pelaajat ja ne noppaluvut määrittää sun tekemistä. Ei ole mitään tahtotilaa menestykseen. Mutta se on, että sä voit päättää mennä johonkin suuntaan, ja jos et sä ollenkaan päätä mennä johonkin suuntaan, niin totta kai sit voi olla, jos sä, mitä, miksi sitä ikinä kutsuu, kutsutaan, kutsutaan nyt sitä typerästi vaikka sit menestymiseksi. Et, et, jos sä vaikka haluat olla maailman paras kitaransoittaja, niin tietenkin se siis ainoa mahdollisuus että sä soitat kitaran. <laughs> Mutta, ja sitten taas kerran, mikä on maailman paras. Tämä on ärsyttävä freivoustapa ylipäätänsä puhua menestyksestä siitä, mitä on ollut paras, koska ei, ei kukaan ole maailman paras kirja, kitaransoittaja, semmoista ihmistä on olemassa, eikä tuo ole olemassa ole olemassa sellaista ihmistä. Meillä on miljoonia ja miljoonia teknisesti ihan vitun taitavia kitarista, jotka on vaan erilaisia kitarista, jotka vaan sattuu saamaan enemmän julkisuutta kuin toiset. Mut, niin. Taas kerran, ei ole mitään ihmeellistä siis asioissa. Asiat on tosi arkisen raan realistisia. Sä pelaat niillä korteilla, mitä sä oot, sä toivot, että sulla on ollut ympäristö, joka on ajanut hyvin suuntiin, sit sä meet johonkin suuntaan, sit sä onnistut tai et onnistu. Siinä on kaikki viisaus, mitä kellään on annettavissa elämästä tyylisesti menestymisen tai muun suhteen. Se ei ole kiinni siitä, että sä herät kuudelta aamulla tekemään jotain vitun vitaliteetti vitaliteettirinkipiirijuttuja tai muita tämmöisiä. Ja oikeastaan, jos sä semmoistakin päädyt tekemään, niin sä oot jo valmiiksi päätöni, jonkunnäköisen yhteiskunnalliseen asemaan, joka on pystynyt ajaa sua siihen suuntaan. Se Tavoitteellisen tietäminen menestymistä helpompaa, mutta vahvistaa menestyä muillakin asioilla, joko tahallisesti tai tahattomasti. Joo, siis. Sekin näyttää, että aika monesta asiasta saattaa olla vahingossa hyötyä jossain toisessa suunnassa, mitä ei koskaan osannut odottaa. Ja sitten toisaalta joskus ei joskus on ollut hyvä, että sä oot grindannut, jos on kuulunut sun persona, että nääkin pitää aina miettiä, että mikä sopii omaan personaan. Jälkeen sopii se, että ne grindaa jotain yhtä juttua koko ajan, siis on se sitten kitaran soittaminen tai matematiikka tai mikä tahansa. Et niillä on vaan se yksi juttu, joka grindaa. Ne tykkää grindaa sitä yhtä juttua, ne menestyy tosi hyvin siinä yhdessä jutussa, kun ne grindaa yhtä juttua. Mutta jotkut jälkeen toisille se ei toimi. Jotkut toista on että ne gr grindaa kahdeksan eri juttua samaan aikaan. Ja se toimii hyvin. Ne tykkää grindata kahdeksan juttua samaan aikaan kun ne Deal 8 ajoittuu samaan aikaan, niin ne huomaa, että sit siinä jotain on jotain kerronaisynergisiä hyötyvaikutuksia. Siinä on semmoista korkoa korolle olevia synergiatasovaikutuksia, jotka sitten niin kuin silleen pschum pam pam pää tyylisesti. Saadaan vaikka Joo. ja Viisos, varmaan tämä kyllä ja se tulee nyt täältä. Taaringon laskutausta muistuttaa oman hengellisestä toimituksesta. Joo. Se, tässä on mun hyvin estetiikka pohdittu. Pysäytin myös kuva hienoa kohtaa. Sitten tulee se, eli menestys on sitä, että sä edes tiedät, mitä sä tavoittelet. Sitten tulee se toinen. Tavoitteiden eräkokoa pitää pienentää. Ei niin paljon kuin on mahdollista, vaan niin vähän kuin on tarpeen, jotta pääsee seuraavaan ruutuun kestävästi. Eikö niin? Kestävästi. Koska vähän liian vähän on paljon paljon enemmän kuin vähän liian paljon. Tähän tämä perustuu. Se on korkoa korolle ilmiö. Mä luettelen kohta tämän kaiken uudestaan, mutta ensin eräkoko. Ensin pitää olla, mitä sä todella tahdot elämässä ilmestyvän. Kaksi, pienennä tavoitteiden eräkokoa ja sitten pienennä keskittyneen tekemisen eräkokoa. Se, joka ottaa lyhimmät askeleet, se juoksee pisimpään, jyrkempää mäkeä kuin muut. Se, joka ottaa lyhimmät askeleet, se jaksaa polkea korkeammalle kuin muut. Eli Erä koko pieni, sekä tekemisiä että tavoitteita. Sadosmall aina äärimmäisen monimutkainen tapa sanoa äärimmäisen yksinkertaisia asioita. Se on aina jotenkin sillä tavalla, että, että niinku, ja siis sen takia siitä on välillä saa, vaikea saada kiinni, koska sä saat jonkun otteen siitä jostain kohdasta, että okei tämä on varmaan sitä nyt sanoa, mutta sitten se alkaa sanoilla vaan sekoittaa pakkaa niin paljon. Että se on vähän niin kuin, että se näyttää sulle korttia, sitten se on sillai... Ja sit oli näitä ja näitä ja näitä ja näitä ja näitä, ja näitä kortteja. Ja sitten katsotaan sit yrittää muistaa, mikä oli se eka kortti, minkä se näytti sulle. Niin kuin Orava, joka kerää käpeä talvivarasto yksi kerralla ole. Oh, niin totta, joo. Timasoinen käsiliikkeet. Ja on silloin käsiliikkeet aika hyvin mietitty. Teidän frekvenssi korkea. Meillähän on tämmöinen niin kuin... Se meidän valmennusmetodi on tämmöinen Sim Sequential Iterative Method. Eli siinä on, on toisteisuutta. Sanoin monimutkaisesti. Sim Sequential Iterative Method, ja okei. Mutta sen takia, että me päästään korkeeseen eräkokoon, ihminen oppii tekemisestä ja palautteesta. Viisaus on kokemuksen jälkeistä yhteistä pohdintaa. Niin Jos joku iteraatio onkin, voi selittää vaan se siis sillä tavalla, että että sä lähdet tekemään jotain ja sitten saat palautteen vastaan ja muutat sitä toimintatapaa. Siinä on iteraatioprosessi selitettynä. Yksinkertaisemmin se on, se oikeastaan on melkein joka ikinen tota, appi tai ohjelma perustuu sen tyyliseen kehitykseen. Et niin se pyörii se ohjelma ja sitten ihmiset raportoi ongelmia ja sitten sä korjaat sen. Ja se pyörii ja sitten tulee lisää ongelmia ja sitten se korjataan mutta sitä ei periaatteessa ikään kuin koskaan ei pyrkimyksen laittaa sataprosenttisesti valmista, koska se ei edes ole mahdollista sinne mitään järkeä, niin jos me tehdään ohjelmistoja, että ne aina muuttuu sitten sen palautteen kanssa, mistä ikinä se palaute tulee, eli se on semmoinen loputon iteraatio siinä mielessä. Viisaus syntyy kokemuksen jälkeisestä yhteisestä pohdinnasta. Tuli stappeli, tuli huonosti ulos. Viisaus syntyy kokemuksen jälkeisestä yhteisestä pohdinnasta vai lähde? Aristoteles. nyt mainittiin Aristoteles. Jyri Paavilainen. Itse asiassa toinen myös voisi olla Habermas, koska Habermasilla oli näkemyksiä siitä, että tai no se ei ole mikään poikkeuksellinen, mutta just tämmöinen, että <laughs> Jyri Paavilainen myös niin tosi, tosi pöhinä tyyppi, ihan viturasittava myös Twitterissä, se Vetää, jos jossain oli muista oikein. Oliko se vai hetki? On tää nyt se sekata. Voi menee itse asiassa sekas yhden toisen kanssa. Jiri Jo ei se ollut varma. Jo ei se tää tyyppi ollut. Mikähän se yksi oli? Muistan, että se oli se pöllittää. Joo, vittu, just heti tuli. Mikä ton tyypin nimi olikaan? Jari Parantainen, mun mielestä Jari Parantainen vaan että toi aivan vitun rasauttava tyyppi. Rasauttaa hyvin paljon, mutta on myös niin kuin, tota, tosi rasauttavaa päällä esimerkiksi Twitterissä jatkuvasti. Kannattaa joskus lukea, jos haluatte rasauttaa ittenä ja katsoa, kun toi on rasauttunut. Meeri Paavilainen. Mikä? Mikä uski? Mitä? paljon asiaa. Meeri Uski. Hän on uski. Vielä parempi. Hänet kanonisoidaan. Meeri uski. Meeri uski. Jyri Paavilaisen Madonna, siis synnyttänyt neitsellisesti Jyri Paavilaisen. Hänet tulee kanonisoida. Hänet tulee siis korottaa demigodien joukkoon. Hän on synnyttänyt. Jyri Paavilainen nimittäin tekee teille semmoisen yhteisöalustan, sellaisen... Hän tekee teille sellaisen jakelu- ja jalostusalustan tähän Fight Clubiin, Et terve, Terve tarkoittaa, että me olemme yhtä, eikö niin? Syntyy okay. tätä yhteistä pohdintaa. Minulla on 10-15 vuotta työuraa jäljellä. Ja niin on Jampallakin. Jyrillä on enemmän. Mutta nyt on läpimurto. Mä luettelen kohta tämän kaiken muun. Sä paitsi tämähän menee ihan hyvin. Mun kello sanoo, että 17 yli. Ja sit, jos et sä pysy mukana, niin se on maksetaan palkkaa Johanna Kukalle. Eli frekvenssi korkea. Ja sitten, no tänne tulin sanoneeksi, kolmas ehto, viisaus syntyy kokemuksen jälkeisestä yhteisestä pohdinnasta. Muista, Meeri uski. Niin, kelaatkaa. <coughs> kelatkaa, että esimerkiksi työpaikalla yhdessä pohditte, että onnistuuko tämä asia tai muuta, niin joo. Se on, se on kieltämättä hyvää viisautta, Jari, olen, olen samaa mieltä. On hyvä yhdessä pohtia, että menikö se kun vielä niin yhdessä pohtia eikä yksin pohtia. Kolmasti kiitetty ja siunattu Meeri Uski synnytti neitseellisesti Jyri Paavilaisen. Ja hän tekee teille sen alustan. Alusta, joka on sun potentiaalin jalostus- ja jakelutie. Kaksi euroa päivä, viisautta kaksi euroa päivä. Euroa? No niin, sitten tarvitaan numero neljä. Virtaa. Aha. Energiaa. Ei maailmassa mikään muutu. Siis kyllä tämä on ihan niin kuin fysiikkaa. Asiat jatkuu ennalleen, ellei niihin vaikuta ulkopuolinen voima. Eikö niin? Tämä on ihan Newtonia. On kissa, Asiat jatkuvat ennallaan. Kunnes niihin vaikuttaa ulkopuolinen voima. On se sitten kitkaa tai painovoimaa tai interventiota. Siis että sä saat niin kuin tukea. Muutos on luonteeltaan eksogeenista, tulee ulkopuolelta. Eli tarvitaan virtaa, tarvitaan energiaa, tarvitaan siis vitaliteettia, jolla vastataan elämän kasvavaan ha vaatimustasoon, haastetasoon. Eli virtaa, eli vitaliteettia ja kärsivällisyyttä, kärsivällisyyttä riittää. Muista tämä, se joka on kärsivällisyyttä. Eli jos elämä on rankkaa... Niin sitten kannattaa olla semmoisessa tilassa, että se elämä ja niin rankkaa. Kiitos tästä viisaudesta. Otamme sen sy syvästi vastaan. Nyt se suoraan vaan käy, no, kun Neko on kiva nimi. Jos lähdetään puhua Newtonin mekaniikasta, niin se interventiovoima saa myös yhtä suuren vastavoiman. Kyllä vastavoimaa. Ja tämä on itse asiassa mielenkiintoista on käytetään jotain fysiikan omitosti jossain pöhinä tai jossain muissa viisausjutuissa, niin vähän silleen että miksi, miksi teette näin. Mikä pointti? Mikä pointti? Toisaalta siinä on siis kyllä sillä ei ainakin hyvä käyttää ehkä anekdoottimaisesti, että voi olla hyvä sanoa, että kaikella, kaikella voimalla on muutenkin vastavoimassa, että jos sä lyöt jotain, niin jotain tulee takaspäin sulle. Synnytysternit on pop näissä pöhinäissä, kyllä. Kärsivällisyyden mestari on kaiken muunkin mestari. Ei tässä maailmassa tarvitse pelätä mitään muuta kuin kärsivällisen ihmisen vihaa. Antti Aho. Ja sitten pitää jättää tilaa ihmeelle. Pitää tanssia eikä marssia. Liike on parempi kuin voima. Liike on parempi kuin lappaaminen. Tanssi, älä marssi. Nyt mä luettelen tämän koko setin uudestaan ja sitten mä lasken teidät. Ai, ai kun mä oon valmistellut enemmän. Mutta mä en vedä sitä. Mä vedän sen sitten Fight Clubilaiselle. Eli nyt ajatus on se tuon puoleen verkkokauppa, eli ne, jotka kavahtaa. Mulla on tämmöinen taipumus, mä tykkään käyttää tämmösiä provosoivia, ärsyttäviä sanoja. Mutta jos puheessa ei ole mitään ärsyttävää, niin sun mieli ei jää askaroimaan se asian pariin. Eli siinä pitää olla niin kuin suuri... Mä no, tästä Sarasvua selitti sen samaa sen että aikaisemmin, missä Sarasvua saattaa alkaa puhumaan seksistä yhtäkkiä tai jotain muista äh, mieltä herättävistä asioista. Quintilianus, reettori Quintilianus sanoi, puheessa pitää olla obskuuraa, jotta mieli jäisi ärtyneenä askartelemaan sen asian kanssa. Mä luen tänne uudestaan koko setin. Tämä on tavallaan yksi valtava virke. Ja sitten kun se pilkot, kun mun ajatus on aina ollut se, että rakennetaan työskentelymääritelmä strategiasta tai brändistä tai prosesseista tai Valtteri Hirsi, niin se, joka maksimoi kapasiteetin, se maksimoi hajonnan. Itse asiassa toikin myös ennen kuin Jari menee sen obskuraan retoriikkaan, niin yksi toinen syy, miksi on hyvä tehdä provosointia tai muuten myös mahdollisesti jättää erityisesti selostamatta jotain lauseita tai viisauksiaan niin kuin niissä lauseissa, niin on se, että kun sit yleisö voi täyttää sen niin kuin merkitykselliseksi, mitä oikeastaan tämä munkin striimi on koko ajan ollut, että Jari on jotain ihan niitä näitä juttuja, ja sitten mä oon periaatteessa täydentänyt niitä virkkeiden välejä sinne silleen, että se kuulostaisi jotenkin järkevältä. Ja tämä on sitten semmoinen prosessi, mikä voi tapahtua just ihmisellä, että se kuuntelee kaiken niinku erilaisten valmentajien sekoiluja ja sitten tota, se kokee, että ne on saanut jotain järkevää, koska se on itse täyttänyt ne aukot sieltä, jotka on ihan ilmiselvästi tietenkin. Jos salmat on, ovat merkki Jumalta vihasta, niin silloin Jumalat ovat enemmäkseen vihaisia puille. Sieltä tuli hyvä. Kuka rääkkää kissaa? En tiedä. Joku. Kapasiteetin täydellistäminen maksimoi hajonnan. Valtteri Hirsi, mistä tämmöinen on peräisin? Eliahu M. Goldratin kirjasta The Goal. Mulla on semmoinenkin kaveri kuin Valtteri Hirsi. Okay. Hei, te tehokkuususkikset, te, tehokkuuden ja täydellistämisen. Jos sä oot täydellistä ja sä oot engissä jengissä, tuu meidän jengiin. Tämä on parempi jengi. Me pelataan todennäköisyyspeliä, me pelataan elämän ihmepeliä, ihmisyyspeliä, me voitetaan. Täydellistäjät ei voita. Ihmisyyspeliä. Nimittäin mitä parempi susta tulee, sitä epätäydellisempi susta tulee toisaalla. Ja vaikka se kuinka parantaisit omaa peliä, ei sustu täydellisempää. Valtteri Hirsi, kapasiteetin täydellistäjät, eli nämä tyypit, jotka palvoo tehokkuutta, eli pyrkii maksimoimaan käyttöasteen kapasiteetin täydellistäjät maksimoivat, maksimoivat, kapasiteetin täydellistäjät maksimoivat hajonnan. Tämä on vähän samanlainen asia kuin wow, oh, Tämä on totta. Niinpä tämä virta... Mä, mä oikeastaan olisi keskittynyt mihin, miten, minuutia aikana, mutta varmaan jotain hyvää. Virtaus ja todennäköisyydet ja ihmisen kokoinen Always go to the source. Ihmisestä ammentava. Ensin on ihminen, sitten on yhteistyö ja lopulta tulee tämä tulevaisuus. Nyt mä lupasin tämän lauseen. No, anna meillä. Mä ennen puolta, mä oon kehittynyt. Ne, jotka ajat sitten poistunut, niin... Täällä mä oon. hyvää. <laughs> Yksi virke. Ei enää selityksiä. Pysytkö mukana? Eh. Johanna Kukka pysyy, jos et sä pysy. Sä voit vaan hengittää tämän sisäs. Tämä kertoo mitä mielikuvituksella ja tulevaisuudesta ja niin, mitä arvokkaita asioita ihminen voi saada aikaa, vaikka se on hyvin todennäköistä väestötasolla, niitä on mahdollista. Ja nyt se menee näin. Mitä ikinä me yhdessä yksi elävästi kuvittelemme, kaksi palavasti tahdomme, kolme huolellisesti suunnittelemme, neljä innoittuneesti eli henkeytyneenä yhdessä teemme, vääjäämättä ilmaantuu maailmaan tai useimmiten jotain vielä parempaa, toki edellyttäen, että yksi, eräkoko on pieni, kaksi, frekvenssi on korkea, kolme, viisaus syntyy kokemuksen jälkeisestä yhteisestä pohdinnasta, neljä, virtaeli vitaliteettia, ja ennen kaikkea kärsivällisyyttä riittää, sitten täytyy muistaa tanssia, eikä vain marssia. Ilon kautta jätä tilaa ihmeelle. Mä rakastan sua. Mä rakastan mun työkavereita. Mä rakastan mun ammattia. Mä rakastan sitä, mitä tästä seuraa. Ja toivotan kaikille parasta mahdollista joulua ja viisautta sun uuden vuoden päätöksiin. Tchaukkiin. Sauki deukki vaan nyt on tyylikästä. Wow. Mä en taju mitä toi loppu oli Jeesus et voi olla noin huono opettaja ihmisillä mutta. Pääsät näille pedagogiikkaa ehkä semmonen. Semmonen tota iso iso arvo sinällään mutta ei sä että sellaista lausetta, mistä kukaan ei saa otetta sillä, että sä oot vaan selittämään. Ja se, mikä tässä on kaikista tärkein asia, niin yksi, meidän pitää jokaisen miettiä, että mikä on oikeasti se tärkein asia. Kaksi, jos me oikeasti katsotaan sinne päin, mistä tuulee, niin se tuuli tulee tosiaan sieltä suunnasta, mutta kolme kaikista tärkein on joka tapauksessa katsoa molempiin suuntiin, mutta katsoa myös alaspäin. Ja jokaisella vuorella on oma laaksonsa ja laaksossa on omat järvensä. Mutta kuka niissä järvissä kalastaa, kukaan ei tiedä sitä. Joten teidän jokaisen pitää miettiä niitä kaikkia puita siellä metsässä. Tsaukki vain ja jääkää miettimään tätä. Niin ei. <tinaan> eikö kuunnella tämmöstä tota, näissä on ehkä ongelma sillä tavalla, että, että, mä, veikkaan, että sä, tai mä pystyn poimimaan jotain semmoisia kohtia, jossa on varmasti joku ajatus taustalla. Mutta jos sä abstrahoit liian paljon, mitä sä yrität sanoa, niin se on ihan vaan sössöä. Ää, mä pystyn ehkä saamaan kiinni siitä, että kun puhutaan, että, että tanssi, äläkä marssi, et anna enemmän tilaa sun luovuudelle, ja älä mene orjallisesti eteenpäin yhdellä rytmillä, vaan, vaan anna tilaa. Niin niin Tätä tarkoitan, että se, pitää täyttää hirveän paljon sieltä niitä aukkoja, sekään ei välttämättä ole se, mitä tarkoitettiin, mutta tämä on sitten sitä, joka saras ja että se tarkoitti, että me laitettiin sut nimenomaan makustelemaan ja pohtimaan asioita. Niin kuin, kerro vaan, mitä sulla on kerrottavana. Jos ei sulla ole mitään kerrottavaa, niin ei se parane sillä, että sä lisää tämmöisiä ihmessössötyksiä niiden Tai paranee, koska ne pystyy markkinoimaan sitä ihmisen, ihmistä. Vau, wow, siis joo, Niinku ei tanssita, tai niin ei marssita, vaan tanssittaa, wow, mind blown. Se on tavallaan, niin laita toinen peukku suuhun ja toinen perseessä. Siihen se ei vielä okseta, niin verran peukkoja paikkaa. Pidetään mielessä. Mistä voin ohjelma sulta? Voisi kyllä olla, jos mulla tulisi se oma tsemppausohjelma. MMM muun TV, motivaatio video voisi olla. kehänä yleensä vetoa erityisesti se, että hän puhuu asioita, että kuulijat ei voi No voidaan selata kommentteja, koska me ei aikaisemmin muistaakseni selattu näitä. Jari Saras voi Illuminati confirm. <laughs> ja Hyvää viihdettä. Badam. Jartsa on vähän ikääntynyt kolmekymppisestä jo aikakin voi ei, le kuko chante se on propre nom, noin miksi pystyt parempaa? mitä tämä tarkoittaa? Järjä on viisas mies, viisat on sekin, että myöntää, että ei aina hallitse itse kaikkea. Siinä on tässä hulluudessa veli kysyy toiselta, että oletko nähnyt koskaan oikein viisasta miestä. No minä voin vastata, että en livenä, mutta tässä kukaan ei pysty näköjään kommenteissa sanoa, että mikä, mikä, on se viisas asia. Mä itse asiassa haluaisin tehdä semmoisen happotestin. Olisi niin hienoa päivänä niille Fight Clubilaisille, kun on joku Jari Saras viisas, voi kysyä, että, että, oliko sun mielestä Jari viisas? No, sanoi, joo, joo. Millä tavalla se oli viisas? Mitä viisautta te saitte? Sitten se, no siis, mm, no tota, joo. Se oli viisasta. Järi, fakta on vain se, että sinä itse vain voit masteroida mieltäsi, ei kukaan muu. Itse päätin vuosi sitten herätä joka aamu kello kuusi, Petaan sängyä, vedän 30 minuutin lenkin. Joka kerta kun tulee lenkiltä, varsinkin niinä kylminä ja tuulisina aamuina, mietin samaa asiaa mun täytyy tehdä tämä se sama setti tai suomenna ja se välillä tuntuu pahalta. Kukaan motivaattori ei saa mua liikkeellä, mutta olen itse päättänyt käydä tämän joka aamuisen tuskani läpi. Pointti on se, että joka aamu alkaa pienellä onnistumisella ja se tuo isompia onnistumisia päivällä. Tsemi teille ja stay hard! Elämä ei ole vain asioita, joita haluamme tehdä, vaan asioita, joita on pakko tehdä. No niin. Sellaiset, sellaiset itsensä kehitys paremmat versiosetit sieltä.